Mutta mennään suoraan aiheeseen. Ää, mä varmaan uuden arki tässä omalla. Semmonen mikä mulla on ollut aikaisemminkin. Joka on Juhan, Juhan antagonisti ark, Koska vittu mä vihaan teitä kaikkia. Onko taustalla varisverkoston tarro? On joo. Niin. Mitäköhän tätä pohjustaisi? Mä oon joutunut miettimään että monta kertaa. Mekin se on hyvä mä oon miettinyt tätä monta kertaa, mutta mä en jaksa olla streameissa epäautenttinen, se on myös vähän kuormittavaa. Ja se on ihan ok, jos joku on sellainen, mitä yleensä aika monet striimaajat ja Suomen ja muut on, niin on silleen, voi teitä pikkuisia, kun voi, ai tota mieltä, joo, tosi kiva. Niin mä en jaksa olla semmonen, että Sit jos joku on semmoinen katsoja, niin se voi mennä semmoista luokse kokemaan semmoista hellimistä, mistä se tykkää. Todennäköisesti mä vastaan joidenkin perhedynamiikkaa, että mä voin olla se, se sun faja, joka jatkuvasti haukkuu sua lapsena tyyliin, niin sit sä voit toisentaa sitä tota, kiintymyssuhdamallia sit mun kanssa. Niin <coughs> me jonkun aikaa tei sitä, että me jollakin tavalla ehkä en tiedä, hellin ei ole sana. Mutta jollakin tavalla yritin piilottaa mua antagonistisuutta ihmisiin. Ja antagonistisuuden mä tarkoitan nyt siis vaan sitä, että mä oon jotenkin... Mä oon niinku vastaan. Mä oon aggressiivinen. Aidosti siis. Mä oon sillä, että, niin kuin, että sulla on paska kommentti, niin sulla on paska kommentti. Mutta se, mistä mä oon aina pitänyt kiinni, on se, että mä en vaan sanoit että jollakin paska kommentti. Mä vaan kerron, että miksi niillä on se paska kommentti. En mä välttämättä aina pystynyt pitää sitä kiinni, mutta mä yritän pitää sitä kiinni. Ja siis se on varmasti se syy, miksi mä en koskaan voi olla mikään sama persona, koska mä, mä, mä en vaan osaa. Tai en, mä osaa, mutta mä en halua. Koska kyllä mä sitä joudun tekemään joskus työelämässä tai muutenkin tuntemattomia ihmisten kanssa. Mutta tässä omassa alustassa mä en jaksa välittää siitä. Ja se on semmonen asia, että siitä on ikään kuin haittaa mulle, koska tietenkin kun joku laittaa tekstiä, niin se ei välttämättä tarkoita sitä sillä tavalla, miten, miten se mahdollisesti aika helposti tulkitaan. Koska kaikki ihmiset, jotka laittaa mulle YouTube-kommentteja tai streamiskommentteja, niin ne voi vaikuttaa paljon veemäisimmältä kuin mitä ne oikeasti on. Et mä yritän sen kyllä vähän pitää mielessä. Mutta sitten joillakin, joilla on pidempää tekstiä, niin se alkaa puskea läpi. Varsinkin mulla on niinku täällä, tuttuja kommente- kommentoijia, niin kuin Anne Mirjami, joka on just mä vihaan, mä vihaan semmoisia ihmisiä, ja voi vittu, jotka on silleen, että tämä oli tosi hyvä tämä video, mutta sun pitäisi pitää mielessä, että bla bla, niin kuin pää kiinni, koska siis tämmöiset ihmiset, jotka yrittää jotenkin väkisin olla tosi kohteliaita ja piilottaa sen kaiken niiden niin kuin selkeän aggression, mikä sieltä tulee esille, niin mä, mä en vaan tykkää semmoisesta selkärangattomuudesta, mikä ihmisillä on. Se on mulle todella ärsyttävää. Jos sua vituttaa mun videon sisällä, niin sano, että mä vituttaa sun videon sisältä ja mä vihaan sua. Mä, mä, tykkään semmoista kommentista paljon enemmän kuin semmoisesta, että yritetään kaiken keinoilla sillä ei hirveän kohteliaita sen asian kanssa. Ja tota... <coughs> Tässä on just semmoinen esimerkki. Ja tämä video on tämä Esa Saarisen tota video, jonka me tiesin, että tulee saamaan tämän tyylisiä reaktioita. Niin Saarisen länsimaisen filosofian historian huipulta huipulle Sokrateista Marksiin olet varmaankin lukenut ja pidän tätä oletusarvona. Siispä kysynkin monta kertaa. Ai miksikö pitäisi lukea monta kertaa tai ainakin palata siihen? Tämä on yleensä kirjan lukeneille selviä. Jos saa vastauksen kysymykseen, niin, niin kirjoita varsinaisen kommentti ja kuuntelen podcastisi loppuun. Hyvää päivänjatkoa. Ensinnäkin mua ei vittuakaan kiinnosta sun kommentti mä en tunne sua, mulla ei mitään hajuka saa, mä ei kiinnosta sun kommentti. Ja sitten toiseksi, mulla ei mitään velvollisuutta alkaa kertoa, että kuinka monta kertaa mä oon lukenut jonkun kirjan, koska mun pitäisi tietää, että miksi mun pitäisi kertoa se. Mulla ei mitään, mä oon siis lukenut ton kirjan, mä en vaan antaa vastausta kysymykseen, koska mä ärsyttäisin että jos ihmiset alkaa vaatimaan multa asioita. Vemäistä on se koet vastaa kysymyksiin streameissä. En vastaakaan. Jos mä en tee mieli vastaa, niin mä vastaan. Yleensä on huono kysymys, tai sitten se on sellainen kysymys, mihin mä vaihdin vastaan, koska mä ihan joka ikäiseen kommenttiin vastaan striimissä. Jos me teen jotain ikään kuin seg segmenttiä, niin mä ihan kaikkiin kysymyksiin vastaan, varsinkin jos ne ei liity aiheeseen. Niin tota... Tässä kommentissa, jos mä, mä, olisin vastannut siihen, jos siinä olisi lukenut, että miksi se on selviä sen kirjan lukeneilla? mä tulkitsen vaan rivien välistä jotenkin sen, että tämä on hirveän hyvä kirja jotenkin tai jotain tällaista. Mä en tiedä, mitä muuta mä voin tulkita tosta. Mutta tosta kyseisessä kirjassa ei ole mitään akateemisesti merkittävää piste. Siinä ei ole mitään erityistä akateemisesti merkittävää, eikä siinä ole tarkoituskaan olla. Se on ihan ok. Se oli hyvä kirja. Mä en muista siitä kauheasti, koska mä luin sen, kun mä olin joku 15. Mutta se oli ihan hyvä semmonen johdanto niin kuin erilaisiin filosofeihin. Ja siitä sai sen irti, mitä siitä saa, mitä saisi jostain koulun filosofian oppikirjasta. Muistaakseni se oli ihan letkeästi kirjoitettu, ja se on siinä. Ja mä en tiedä, tietenkin chatti, <laughs> Tässä on aina siis se, että yleensä, moi, yleensä mä annan ihmisten itse tehdä omat johtopäätöksensä. Niin mä en tiedä, jos te luette nämä kaksi kommenttia, niin arvasinkin käyvänä tänne, niin tuleeko teille fiilis, että tämä on todella kohtelias ja hyvämielinen kommentti, mikä on jätetty tähän. Ja tämä on niin kuin täysin semmoinen, että, että jos tekin saisitte tämmöisen kommentin, niin toista silleen, että onpa, olipas mukava kommentti, että, että tämä on nyt semmoinen, mihin mä lähden hakemaan tarkempaa dialogia tämän ihmisen kanssa. Voi olla, että teille on, mutta siis... Te, te, saatte itse vähätellä niin päätellä omassa tapauksessa. Et, et mun mielestä tämmöinen ihminen on kusipää, ja se on siinä. <tätä> ja tota, mut, niin mäkin on kusipää ihminen. Et, ei siinä ole mitään ihmeellistä. Mä oon, yli kymmenen vuoden ajan tottunut kusipäihin internetissä. Ja siis kusipää on aina tota, suhteellinen termi ihminen ei harvemmin ole okei okay, sellaisia, jotka on universaalisti kusipäitä, mutta me ollaan tuntemattomia ihmisiä. Mä en tunne Anne Mirjamia, eikä hän tunne todellakaan mua. Hän luulee tuntevansa, mutta mikä on aika yleinen asia, ja varsinkin ihmiset, jotka alkaa psykologisoimaan mua. Ja sitten ihmisellä on myös jotenkin omituinen ajatus siitä, että jos joku on vihanen tai aggressiivinen, niin se on jotenkin tunteellinen tai jotain muuta jos te haluatte jotain oppia siitä, mitä olla tunneälykäs, niin on se, että voitte ymmärtää, mikä on tunteinen funktio ja mikä on jokaisen eri tunteen funktio. Se, että ihminen on vihainen, tarkoittaa sitä, että sen rajoja on teki rikottu ja se käyttää sitä vihaa tuodakseen esille sen oman reviirin tietyllä tavalla. Jos joku täysin tuntematon ihminen alkaa esittää mulle vaatimuksia, niin mä reagoin siihen vihaan. Se on aika automaattinen tunne. Yleensä tunteet tulee sillä aika nopeasti. Ja se tulee mulle vihan tunteena, koska mä oon sille, että kuka vittu sä oot painu helvettiin ja sen tunteen voi antaa tulla läpi. Se on huono tapa suhtautua tunteisiin, että sä alat tukahduttaa sun tunteita. Se on se, mitä te voitte lopulta joutua terapiaan sen kanssa, kun te aina tukahdutatte kaikki teidän tunteet. Tietenkin sulla on aina, se on mun vastuulla siis olla, niin kuin, että miten mä käsittelen sitä vihan tunnetta. Mä en esimerkiksi lyö jotain ihmistä, mä en ala huutaa jollekin ihmiselle, mutta mä annan sen vihan olla silleen olemassa. Mä katson se tilannekohtaisesti, että onko nyt sellainen tilanne, että mä voin sanoa tästä, vai onko mun parempi olla sillä, että hei, esimerkiksi mulla on silleen, että jos mä teen vaikka keskittyneesti töitä ja joku on sillä, että hei Juha, mitä se yksi juttu menee, niin mulla tulee vihan tunne siitä esille. Mutta mä ymmärrän siinä kontekstissa, että ei, en mä, ei mulla ole mitään niin perusteita osoittaa sitä vihaa sitä ihmistä kohtaan, ellei mulla ole sillä, että mulla on ollut siinä ovessa, että älä missään nimessä häiritse ja sitten joku tulee siellä, niin sitten mulla on ove siellä, älä häiritse, painu, älä tee noin niin silloin mulla on oikeus suuntaa sitä vihaa siihen suuntaan. Mutta jos mulla ei ole, niin mä annan sen vihan olla, mutta sitten mä oon rauha, mä, siis silleen rauha, että mä en ala huutaa jollekin tai mitään muuta tällaista. Koska mä tiedän, että tämä video on semmoinen, joku se, no onpas toi äärivassari tosi vihainen ja just onpa siinä äärivassari toi tosi vihaisi. että pitäisi olla sellainen rauhallinen ja muuta. Et meillä on joku omituinen ideaali siitä, että ihmisten pitäisi olla jotenkin täysin lakonisia, eutyymisiä, semmoisia niin kuin, joo, argumenteissa on semmoinen asia, että, että, niitä ei välttämättä pitäisi esittää tällä tavalla, jos me lähtisimme, että, että olisi joku semmoinen ideaali siitä, että mitä ihmisten pitäisi kantaa itteensä. Olla jotenkin tunteellisella tasolla, ymmärtämättä omia tunteita, olemalla jotenkin kuolleita sisältä, ja sitten kaikki yes, hyvä, todellisuus on se, että sun pitäisi pystyä elämään sun tunteiden kanssa, ymmärtää niitä ja antaa niiden periaatteessa virrata, mutta sitten aina miettiä, että millä tavalla ne tulee ulos toimintana. ja sitten täällä oli, äsken hauskaa, ollut jo pidempään. Ai niin, otas se toinen Anne-Mirja, Pitäisikö mä vaan hakea kaikki Anne Mirjamin kommentit täällä? Täällä siis ollut tuttu kommentoja mulle sillä Onko ilman rahalla rahoilla ostettu Ei ole. Äh, ihan turha että Itse kannatan dekriminalisointia, mutta aivan eri perusteen. Olen omassa työssäni nähnyt, miten kannabis voi ihmisissä laukasta. Ei kannata vähätellä psykoosiriskiä tai puhua aiheesta, mistä sinulle oikeaa tietoa. Täällä taas äh, meidän fiksu Anne Merjami heittämässä asiaa. Hän yrittää selittää, että hänen anekdootit on jotenkin osoitus siitä, että miten hän tietää, että mikä on kannabiksen psykoosiriskit. Vastaus on, että ei ikinä. Lääkärikään ei voi käyttää omia anekdootteja todisteena siitä. Että se riippuu, minkälainen sun argumentti on. Ja se ei voi olla se, että mä oon nähnyt työssäni tätä ja tätä ja tätä. Sä voit lääkärinä asiantuntija lausuntona antaa jotain. Mutta silloin se ei voi pohjautua anekdootteihin, vaan pohjautuu siihen, että sä oot asiantuntija ja sä oot tutustunut siihen tutkimuskirjallisuuteen ja sä tiedät, mikä se tutus on. Ja joku lääkäri ei välttämättä ole ollenkaan tutustunut kannabiksen tutkimuskirjallisuuteen, koska kyseinen ala on aika laaja-alainen ja siellä on aika erilaisia perehtyneisyyksiä eri ihmisillä. Tietenkin lääkäreillä on joku tietty standardi, mitä ne täyttää. Mutta siellä standardi ei kuulu, että ne ymmärtää kaiken kannabiksen toimintatavoista ihmisen kehossa. <coughs> Niitä antaa ihmiselle se itsevarma. Taidat puhua jos sulla ei ole tietoa. Ja sitten ihminen itse osoittaa omalla puhumisella, että hän ei yhtään ymmärrä aihetta. <coughs> ja sitten tämä on semmoinen, mihin mä olen tottunut hyvin paljon. Ja tämä, me tullaan tähän myöhemmin, kun tuolla kommentaaris puhuttu, että mä, mä aina kysyn vain kysymyksiin. Niin kysyn, koska ihmisillä on ihan vitun löysää puhetta. Mä teen sitä streameissäkin tosi usein ihmiset sanoo asioita, että ollenkaan tietävät, että perustuuko se oikeasti mihinkään järkevään. Niin mä kysyn, että mitä mä vähättelen psykoosiriskiä. Ää, no se vaikutelma sai, toivottavasti olla väärässä. <laughs> eli, eli mitä mä teen tämmöisellä kommentilla? Jos joku sanoo, että mä vähättelen psykoosiriskiä, ja sitten mä sanoin, ai, onko mä vähätellyt psykoosiriskiä? Okei, okay, mitä mä oon vähätellyt? no se vaikutelma mä sai, niin Mä, mä, yritin sitten niinku jotenkin vielä, Tää ta siis sillä, että tässä ei, enää, tässä ei ole, enää, antagonismi, Tämä oli suurin piirtein mun reaktio alun perin tässä. Mutta mä, mä sitten sillä kyllä tässä tulee vähän sitä antagonistisuutta. Kun mä sillä, että alun nauraminen johtui siitä, ja tämä oli tämä ensimmäinen kannabis piikki voi tappaa Ukkolan tota reaktio. <coughs> alun nauraminen johtuu siitä, että jo vuosikausia päihdepolitiikkaan liittyvää keskustelua käydään samanlaisella pelottelulla, mikä on liittynyt jo pitkään huumeiden vastaiseen sotaan. Huumeiden haitot ovat pahimmillaan politiikassa ja sen tuloksena on tullut pahimmat kärsimykset. Täällä viittaan siis siihen, että kaikki tämmöinen hirveä demonisointi, että, ensimmäinen kannabispiikki ja kannabispsykoosi ja kaikki tällaiset asiat. Siis kannabis, kannabis, tulee psykoosi, se pitää paikkansa, mutta semmoinen, että luodaan jotain kuvaa, että, että kaikki kannabis käyttää psykoosisen psykoosi, sen tekee rikoksia tai muuta, jolloin rasistinen historia Yhdysvalloista, siis, että missä on lähtenyt liikkeelle että siellä alun perin luotiin hyvin paljon kuvastoa, että nimenomaan meksikolaiset käytti hassista ja ne oli tosi psykooseissa ja teki rikoksia tällä. Se on se takia vähän niin kuin jäänyt elämään äh, omanlaisena semmoisena äh, tarinana tietyllä tavalla. Äh, ja sitten se, että... Äh, mitä mä, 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 mä itse asiassa katsoin nyt ajatuksia, katsossa. Eihän sama. Mutta kuitenkin, niin vaikka mä annan tämän kommentin, niin me huomataan, että sillä ei mitään vaikutusta. Se ihminen vaan toistaa sen omaa käytöstä. Ja kun sanoo tämmöisiä ihmisiä, että ei heitä oikein pysty tavoittaa siinä, että heidän omassa prosessoinnissa on selkeitä ongelmia. Että se on semmoinen asia, että yleensä, jos ihmisen kanssa pitää jotenkin käydä tämmöisiä asioita läpi, niin se ei onnistu mitenkään ulkopuolisena jossain kommenttikentässä. Tämä on ainakin semmoinen, mistä musta tuntuu, että mulla on niin paljon kokemusta, että se ei, vaan, niinku, se ei vaan oikeasti tapahdu. Jonka takia yleensä mä teen sitä kasvatusten ihmisten kanssa vain, että mä lähden ihan liikkeelle siitä, että okei, mikä on tämän ihmisen oma logiikka. Että jos kuin ihmisen oma logiikka on se, että sen anekdootit, että joo, mä oon nähnyt työssäni tämmöistä, se on ollut tämmöistä niin mä sitten lähden siitä logiikasta liikkeelle. Mä ikään kuin hyppään sen ihmisen maailmaan ja niin me käydään jotain pitkää keskustelua. Tämmöisessä menee varmaan joku tunti tai parikin, jos olisi tarkoitus, että se oikeasti saataisiin näkemään, että okei, niin sun maailma, sun logiikan ne asiat näyttäytyy tällaiselta, mutta silloin nämä asiat näyttäytyy tällaiselta sun maailmassa, tosi ristiriitoselta, Niin miksi sulla on tämmöinen ristiriita? Ja sitten on se, öö, oho, öö. On, hei kaikki on hyvin, kaikki on ihan hyviä, että se on ihan ok, että sulla on tuommoinen ristiriita. Mä vaan mietin, että ootko miettinyt. Ja tää on vähän semmoista, monien ihmisten kanssa tarvitaan tämmöistä ihan hirveätä paapomista, ja mä ymmärrän, siis koska ihmisillä tulee aika vahva tunteellinen reaktio siitä, että jos joku on se, että väärässä, se, en oo, en voi olla väärässä, ää, ää. Niin, sit se pitää jotenkin tehdä sillä, että se ihminen itse ymmärtää olevansa väärässä. Eli sen omalla kognitiivisella prosessilla se on se, että oi vitsi, mä oon fiksu, mä itse tajusin, miksi mä oon väärässä, vaikka toinen on silleen ohjailemassa silleen, että huomaat sä näin ja näin kohdat suoma sisäisen logiikan mukaan. Niin tämmöistä yleensä pitää tehdä. Mutta jos mä teen vaan suoraan niin, että mä tuon esille sillä, että hei, tämä argumentti on paska, koska tässä on tämä ja tämä kohta, niin sitten siihen tulee heti se defenssireaktio. Mut miksi mä oon nyt sitten tottunut tekemään mun näin, niin on vaan siis se, että mä hyväksyn sen, että mä en kun mä en pysty keskustelemaan näiden ihmisten kanssa kasvotusten, enkä mä jaksa käyttää niin paljon mun omaa aikaa, että mä alkaisin tota vääntämään siellä tekstipuolella ihan hirveän pitkään, koska ne ihmiset ei, ne ei ansaitse mun aikaa. Mun ei tee mieli käyttää. Mä käytän sen ajan mieluummin ihmistä kanssa, joita mä rakastan. Niin kun, jos mä voisin olla jonkun tyypin kanssa, mä tykkään, ja puhua hänellä, niin mä teen sen mieluummin kuin jonkun, kusipään randomin tyypin kanssa internetissä, siitä ei ole mitään hyötyä mulle, sinne ei mitään annettavaa mulle, niin mä teen niin. Että se, mitä mä toivon periaatteessa, ja joka on tämä, mikä on sitten se haitta, mikä siitä tietyllä tavalla tulee, mulle se on hyöty, koska mä haluan oikeasti karkottaa tietynlaiset ihmiset silleen mun yhteisöstä. Mä en halua tämmöisiä ihmisiä mun yhteisöön, ne, ei, ne vaan pilaa ilmapiiriä tietyllä tavalla. Mutta tietenkin se on vähän semmoista, että, joskus aina jollakin on huono päivä, mutta yleensä mä huomaan, että jos joku sama kommentoi ja aina samanlaisilla asioilla, niin mä toivon, että se vaan lopettaisi ja lähtisi pois. Mä en menetä yhtään mitään siitä. Hän varmasti saa siitä tosi paljon. Mä en ymmärrä, miksi tämmöinen ihminen ei vaan lopessa. Miksi se kiusaa itseänsä. Niin ei sun tarvi kommentoida. Ei sun ole niin valaisevia näkemyksiä asiasta, että mä voisin olla silleen, että aa vau, vitsi mä en koskaan tajunnut tätä mun omasta persoonasta. Oho, totta, mä oon tosi ylimielinen, mitä helvettiä, huh huh. Nyt kyllä menee ihan uusiksi mun pakka pääsi niin En varmaan se, mutta käsittääkseni kannabis ei voi johtaa psykoosia sellaiselle henkilölle, jolla ei ole olemassa, ole, olemassa tätä NS-riskiä jo olemassa. En tiedä, mitä isommassa määrässä, mitä esimerkiksi alkoholipsykoosia juomalla paljon ja siitä onko sitä riskiä tai ei. Joo, alkoholi aiheuttaa mittavasti psykoosia ei mennä kannabispsykoosikeskusteluun. Voidaan kuitenkin vaan todeta, että kannabis kyllä aiheuttaa psykoosia. Se kuinka merkittävästi, kuinka paljon kaikkea tällaista, niin se on sitten oma keskustelus. En tiedä, johtuuko kannabiksen laittomuudesta vai mistä, mutta mitä itse tunnen näitä ihmisiä, jotka polttelee kannabista, niin lähes kaikki heistä on työttömiä aivokuolleita. Että jos yrität kysyä jotain heiltä, niin kysymykseen vastaamiseen menee useampi sekuntia vastaus, tai on tyyli, joo, vai vetänyt sitten jotain muitakin aineita, en osaa sanoa. Se on hieno kokemus, mikä sulla on. Hyvä, mutta noin yleisesti ottaen, kun me tutkitaan sitä, että miten päihteet toimii ihmisellä, niin me tarvitaan siihen tilastollista tietoa monestakin syystä. Meidän pitää pystyä poissulkemaan se, että käyttääkö ne jotain muita asioita. Meidän pitää ymmärtää sitten se, että kuinka paljon ne käyttää kannabista. Me ei voida katsoa, että kannabiksen haitat, jos sä poltat sitä ihan joka päivä 30 vuotta putkeen, niin se on sama kuin, niin ihmisellä, joka kerran käyttää kannabista. Me ei voida yhdistää näitä kahta asiaa. Sen takia meidän pitää aika laajasti tutkia monen asioita. Ja sitten se, että et siinä on aika vahva vahvistusharha, että ensinnäkin meidän muisti toimii niin, että me yleensä muistetaan ääripäät. No, ja erityisesti ääripäät me muistetaan erityisen negatiiviset kokemukset. Niin se muodostaa valmiiksi meidän vinouman, että me muistetaan just ne aivokuolleet kannabiskäyttäjät, me ei muisteta sitä tyyppiä, joka kerran oli hei, voi se poittaa, ja sitten se lähtee jatkaa matkaa, ja se oli hyvä tyyppi ja kaikkea tällaista. Ja sitten, jos me puhutaan jostain, joka työskentelee sairaalassa, niin mitä vittua ihmiset veikkaa, että minkälaisia ihmisiä tulee paikalle, minkälaisia asiakkaita siellä on. No yleensä siellä on asiakkaita, asiakkaat, joilla on ongelmia. <coughs> jos sä näet kannabiksen käyttäjiä sun potilaana, niin se on jostain syystä aika iso vinouma. Sä et yleensä näe kannabiksen käyttäjiä sun potilaina, ellei ne ole just niitä, joilla on joku psykoosi tullut siitä tai jotain tällaista. Niin jonkun verran voisi joskus miettiä En tiedä. Mut jo. Toinen myös sitten tämä. Mä, varmaan lopetan tämän, mä en enää tee mutta mut, mut tämä on ollut tasapainottelu. Mä en myöskään tykkää kommenteista. Ei mitään pahaa tälle ihmiselle, mutta mä en myöskään tykkää kommenteista. Jotka tosi hyvää työt, hyvät videot, yes. Siis ei tietenkään mitään vikaa laittaa tämmöistä kommenttia. Tämä on mun henkilökohtainen ongelma, mutta mä en saa siitä mitään. Mä en tarvii ollenkaan validaatiota internetin ihmisiltä. Ja mä oon miettinyt, että ehkä mä validoin tätä. Sillä tai mä annan niinku sen kommentin vaan olla. Tai mä annan bännit kaikille, jotka ottaa positiivisia kommentteja. Öö. Yksi, miksi mä mietin, että miksi mä en anna sitä validaatiota, on siis se, että mä en oikeasti saa sitä validaatiota. Niin kuin, mä en, niin kuin, mulle, mulle se ei merkitse mitään. Niin mä en ehkä kommentoisi niin että Joo, hei, kiva, että näin. Se syy, miksi mä oon tehnyt sitä, niin on ollut siis se, että äh, jos mä vaan annan huomiota negatiivisille kommenteille, niin se on vähän omalainen semmoinen sykli. Eli sit niin niitä negatiivisia kommentteja halutaan puskea enemmän, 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 niin sen takia sillä pitää tehdä jotain. Mutta mä mietin, että mä voisin ehkä tehdä niin. Että tota, mä en erityisesti huomioi positiivisia kommentteja, mutta mä bännin kyllä sitten, jos on selkeästi semmoinen käyttäjänimi, jonka mä, alan, mä aika nopeasti alan tunnistaa tiettyjä käyttäjänimiä tapoja kommentoida, niin jos sieltä tulee vaan semmoista hirveät ininää jatkuvasti, niin sitten mä vaan bännään. Ihan sama, että se sisältääkö se mitään tota rasistista tai mitään muuta sääntöjen vastaista sisältöä. Poikkeus on vaan lähinnä sit se, että jos se on tota, viihdyttävää mun mielestä. Ja mulla on jotain semmosia tyyppejä, jotka selkeästi ei tykkää musta, tai jotka ei laita mitään positiivisia viestejä, mutta mun mielestä heillä on jatkuvasti hyvää kritiikkiä mua, kohti, niin mulla ei ihan ok. Äh, Sitten varmaan väiskyvämmän mistä Ai niin. Mä, mä muuten katsoin, ennen mä tätä striimiä tekee, niin mitä mulla oli tarkistettava. Nämä on myös tämmöisiä kommentteja, mitä mulle välillä tulee. <laughs> Joo, ja mä alan lukea tämän kommentti. Mä, mä, haluan tosiaankin lukea tämän kommentti. Tämä on niin myös yksi semmonen, mikä, mikä, mitä mä en myöskään jaksaan on ihmiset, jotka kirjoittaa jotain vitun esseitä mulle. Niin kuin, ei, en mä lue tätä. Ei mua kiinnosta. Ei mua kiinnosta yhtään. Niin kuin, ei. Ää, mä oikeasti vaan bännään tämän. En, en täm Mä voin poistaa tämmöistä viesti. Tai niin. Ei, ei, mua kiinnosta lukea jonkun randomin näin pitkää kommenttia, varsinkin ilman kappalejakoja. Et. Niin. Et. En mä, mä saa lukea tästä striimissä. Niin oli varmaan hyvä kommentti, joo, kiitos. <coughs> Mutta tota... Mitä mulla oli tota... Ai niin mä voisin kyllä käsitellä noin Esa Saarisen tota, kommentit nyt. <coughs> Tota, ää, tässä mä itse asiassa mä sain tämän inspiraatio, kun mä tulin tuli himaan. Mulla oli hyvin pitkä viikonloppu. Tänään huono päivä. Ei, tai ei mulla huono päivä. Mulla on itse asiassa hyvä päivä. Mä, on vaan, mä, on vaan vi, mä, mulla, mä saan hyvän vihan päälle. Viha on mulle sillä ei yksi ihan kiva tunne, koska se antaa mulle paljon energiaa. <laughs> niin, tota, ää, mä en kommentoida ja tätä. Mutta siis mä aloin miettinyt, että Mä tosiaan pitkä aikaan käynyt streamissä läpi. Mä en tiedä, että et mä, ikinä käynyt mun YouTube-kommentteja läpi. Niin tota, mä ajattelin, että mä niitä. Niin mä oon sitten tänne kommentteja. <lacht> mm. <lacht> Mutta tota... Uh, siinä on ongelma se, että tunteet ottavat vallan ja pysty suhtautumaan Esa Saariseen tieteen tekijänä. Vaan nostat itsesi hänen yläpuolelle. En. Mä itse asiassa sanon tossa... Mä tiedämme, että sanoin tästä että niin kun, mä, mä oon ihan paska ja se ei ole mihinkään ja mä en ole koskaan sanonut mitään järkevää näin edespäin. Mutta ei se saa tämmöisiä juttuja. Mutta te tiedätte kuinka paljon mainaa sitä itseäni kaiken yläpuolelle ja niin edespäin. Mä teen sitä ihan jatkuvasti. Mä oon tosiaan alfa ja mä oon pannut 500 000 naista ja niin edespäin ja mulla on miljoona euroa tilillä ja niin edespäin. Nämä tulkintaiset menevät niin simpeleiksi, että epäilee, että joko ymmärrä lukemaan tai kuuntelemaan se kykene abstraktiseen ajatteluun tai suhteisiin markkinatalouteen on niin kriittinen, että et voi ajatella kenenkään markkinatalouden puolustajan tai kapitalistin ajattelua mitään fiksua. Pari natsia on mun mielestä semmoisia, joilla on ollut tosi fiksuja ajatuksia. Ja mä en kerro mitä, että voitte pysyä jännityksessä siinä. Että on ollut niin kuin, tosi fiksuja ajatuksia. Mä, mä kerron joskus ketkä pari tämmöistä akateemista natsia. Mutta... Mitä te, mitä te lottootte? Et, et jos mä luen tämän kommentin, eli, eli nyt, nyt, ju, nyt mä oon Juho, ja siis mä en oo enää mun ylimielinen itseni, joka ei koskaan oo itse kriittinen itseään kohtaan eikä koskaan korjaa ollenkaan omia ajatuksiaan, niin nyt mä, nyt mä teen täyskäännöksen ja mä alan korjaa mun ajatuksia. Ja sit mä oon siellä, että okei, nyt mulla tuli tämmöinen kriittinen kommentti. Niin mitä te luulette, että on semmoinen, että mistä mä ymmärtäisin, mitä mä oon tehnyt väärin? Mikä täällä on semmoinen kohta, missä mä tajun, että aah joo, tossa striimissä mä tonnen tämmöisen asia, ja nyt mä voisin ehkä muuttaa mun suuntaan. Giant Pink Walrus asuu oikein, että joo, yksi on tosiaan Heidegger niistä. Tämä on olla tämmöinen hauska tehtävä chatilla, kukahan se toinen on sitten? <laughs> niin tota... Ja tää on siis semmoinen asia, että siis... Yleensä mä luen jonkun tämmöisen kommentin, niin se menee suoraan roskakoriin mun pääsisällä, jos mä en löydä mitään, mistä mä voin ymmärtää, että mihin se viittaa. Koska tämä tuntuu olevan ihan mahdoton asia ihmisillä ymmärtää. Mä en tiedä, miksi se on niin mahdoton asia. Mutta jos sä sanot jollekin jonkun adjektiivin, niin sun pitää täyttää sitä adjektiiviä, että se ymmärtää, mikä siinä määrittelee sen adjektiivin. Toinen on Smith, kyllä. <laughs> niin määrittelee sen adjektiivin. Et jos mä sanon, että toi taulu on tosi kaunis, Joo, mä ymmärrän, että se on mulle kaunis taulu. Mä tiedän, miksi se on mulle kaunis taulu. Mutta joku ei tiedä, miksi se on sulle kaunis taulu. Koska kuten me tiedetään, joku voi sanoa jotain yhtä taulua kauniiksi, toinen voi sanoa sitä rumaksi. Sen takia sä annat sille perustelu, että, mun mielestä on kaunis, koska mä tykkään ihan hirveän paljon punaisen sävyistä. Ja ne on mulle tosi kauniita. Ja mä tykkään itsessään siitä, että miten tämä artisti on tuonut esille tätä, että minkälaista kesä on oikeasti tai syksy, vaikka punaisessa sävyissä. Ja sama myös siinä, että jos sanot, joku on laiska, sä kerrot, että miksi se on laiska. Se ei riitä, että se on laiska. Koska jos, jos, tunne, jos mä sanoin, että hei, mä tunsin muutama vuosi sitten yhä penaa, vittu se on laiska, niin okei, okay, tiedät, että se on vain mun diagnoosi tai semmoinen heitto, että se on laiska, mutta et tiedä, miksi se on laiska. Niin tämä on se, mikä pitäisi täyttää ja sitten mä huomaan sen, että kun mä kysyn ihmisiltä, että okei, että missä kohtaa on tämä konkretia, niin ne ihmiset on sillä että ei mitään vastausta. <laughs> tai sitten meidän tota, kaikista valopäisen kommentoja täällä meidän tota, kommenttisektiossa, niin silloin näyttää olevan vakiintunut tapa kiertää esitetty haastavat kysymykset. Huomatkaa haastavat kysymykset, kun me ollaan huomattu, että striimissä niin täällä on ollut tosi haastavia kysymyksiä mulle. Mä oon ihan siis, mä, oon saanut näitä kysymyksiä vastaan, mä oon ihan hikoillut täällä, St. mä oon ollut silleen, ei vitsi, nyt on haastava kysymys, nyt, nyt todella haastetaan mun älyllisyyttä, mitä helvettiä mä nyt teen. No niin kuin esitti ihan selkeästi, että mikä tota ongelma mun jos on, mitä vittua. Niin, ja teetä tätä työt kysyjällä. Jos joku kysyy tai sanoo, jos joku sanoo, että mä oon laiska, niin joo. Se, joka esittää sen positiivisen väitteen, että mä oon laiska, niin sen pitäisi tarjota jotain perusteita sille. Tämä on tosi, tosi perusasia. Mä en tiedä, mitä ihmiset menee näin perusasia ohi. Et, jos mä sanon vaikka, että hei, striimi, kuuta ei ole olemassa maapallolla ei ole kuuta. se heti silleen, mitä vittuu. Ja sitten mä se, niin, ei oo. Ja sitten sit mä se, äh, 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 jotain perustaloa. E, mitä, mitä teidät, että kaikki työt mulla? Mitä vittua? Mutta <laughs> kai te kysyttää asiat. Niin se, kun esittää, että mä oon jotain, niin mä kysyn, että okei, okay, mä oon jotain, mutta mä en pysty lukemaan sun ajatuksia, niin kerro, mihin sä viittaat. Ja jos mulla on joku kahden ja puolen tunnin video, ja sanoit, että mä oon ylimielinen, niin öö, mulla on kaksi ja puoli ollut aikaa olla ylimielinen, siis koko video kaikki, mikä kohta, niin miten mä sisäistän sen kritiikin ilman, että se tarjoaa jotain perusteet sillä. Sen sijaan voisit että se kysymykseen ei siihen, se voisi kehittää omaa ajattelua itse tuntemustasi. Tietääkö se ihmistyyviä? Tietääks se ihmistyö, joka tulee jälkeen toiselle, että mä tiedän mikä sulle parasta. Se niinku voisit tehdä näin. Oletteko te tavannut semmoisia ihmisiä? Pystytäänkö niin kuin, se niin in, niin ei intuitiivisesti, vaan pystytäänkö se jotenkin menemään teidän muistiin jollakin tavalla? Sillä, että, että, että olette joskus tavannut semmoisen perheenjäsenen tai jonkun semmoisen tyypin, joka on se, että hei, mä tiedän mitä sun oikeasti kannattaisi elää sun elämää. Niin kuin, että nämä ja nämä asiat. Niin minkälainen semmoinen ihminen on? Onko se semmoinen välittävä ihminen ja semmoinen ihminen, joka haluaa, haluaa auttaa muita ihmisiä? Tuleeko teillä semmoinen fiilis siitä? Mä voin oman näkemyksen. Mä en onnistu tässä kauhean usein. Mulla on tää sama ongelma. Mut se on semmoinen ihminen, joka auttaa silloin, kun kysyy jotain. Se on jännä asia. Et se on semmoinen ihminen. Ja sä, et sä, sä, sä joskus sillä, että ei vitsi, kun mä en tiedä mitä tää asia tää. Mä kysyn tuolta. Ja sitten tyyppi on sillä, että joo joo, siis sä voidaan tähän näin ja näin. Niin sitten tulee tosi lämmin fiilis. Mutta kelloksi teet sun työtehtäviä, jos sä oot tekemässä niitä työtehtäviä. Sitten joku tulee sun vieraan, hei itse asiassa, ei sun kannattaisi tehdä noin, että sun kannattaisi itse tehdä näin. Et, et, mä, niinku, mä, nyt ajattelen tässä sun parasta, että siis toi on ihan selkeästi semmonen asia, mitä sun kannattaisi tehdä. Ja no muutenkin sun pitäisi elämässä ehkä pyrkiä tekemään näin. Niin tietääks kuinka lämmin fiilis tulee? <laughs> ei vittu, se tuntuu hyvältä. <coughs> Onko näitä sisäpiiritrollaa vai joitain keitä meidän pitäisi tietää? Ei ole keitä, joita teitä tietää. Nämä on vaan, koska mä luen kaikki kommentit, mitä mulle tulee. Mielenkiintoista, siis mä oikeasti kiinnostaa lukea kommentteja. Niin, ää, eikä, eikä, siis se, että joku on trolli tai muuta, ei mua kiinnosta se. En mä pysty mitenkään tietämään, että onko se joku trolli. Se on ihan mahdoton asia tietää. Eikä sillä ei ole mitään merkitystä? Se, että onko se joku typerä, Onko se joku kusipää, vai leikkiikö joku typerää, vai leikkiikö jotain kusi, joku kusipää, sillä ei mitään merkitystä, se on ihan sama asia. Ihan samalla tavalla se tuhlaat aikaa trollinkaan, kuin jonkun joka ei trolli, joka on typerä ja kusipää. Niinku, me uh... <coughs> saatiin taas hieno esseen vastaus. Onko sulla ollut, ollut, joskus sillä, että muuta pystyt viha vihakommentit ja muut sellaista pois mielestä, mutta sitten siellä on se yksi kommentti, joka pistää jostain syystä viituttamaan ihan suunnattomasti? On joo. Sen takia mä käsittelen se. Mä oon vittu nämä Mutta mä yleensä vastaan niihin sit sen takia. Koska se on mulle käsitelty asia siinä mielessä. Itse asiassa, se on itse asiassa, miksi mä varmaan pitäisi tehdä näitä streamejä useammin, missä mä käyn näitä YouTube-kommentteja läpi. Koska mä pystyn, siis, mä pystyn saamaan sen pois mun mielestä. Ja moi vaan Mikariuksella se on ihan sama ilmiö kuin teilläkin, että jos te, joskus teillä on ollut joku ää, asia töissä tai missä tahansa, leffateatterissa, ravintolassa tai jotain muuta, joka vituttaa teitä. Ja sitten vaan puhutte jollekin, että itse asiassa oli kyllä ihan perseessä, kun siellä leffateatterissa oli joku tyyppi, joka söi tosi, ääne tosi, äänekkäästi popcornia ja vittu se vitutti mua. Niin täällä on heti parempi on, kun te kerrotte se. Ja se on oikeasti ollut myös ää, tietyllä tavalla mun striimi funktio, koska mua vituttaa tosi monia mulla, on tosi paljon monia asioita, jotka vituttaa mua. Niin mä, mä, en halua kuormittaa muita ihmisiä sillä. Tai joskus teen sitä, mutta en koko ajan. Niin tämä on ihan loistava asia, että mä voin striimaa, ja sit siellä on tuntemattomia ihmisiä, jonka kuormituksessa mun ei tarvi yhtään välittää, koska heitä valitsee kuunnella mua, niin se ei ole mun ongelma. Niin mä pystyn purkaa sen pois, niin kuin teillä. Tämä on siis se mun tunteellinen reaktio, koska mulla ei mitään rationaalisuutta, ja mä vaan Tunteellisesti huuran kaikista asioista, koska mä <coughs> Itse olen ymmärtänyt niin, että nykyisin vähän niin kuin tämän formaatin tarkoitus, eli pyrkiä nousemaan kaiken yläpuolelle, ei hinnalla millä hyvänsä maksaa aitoa älyllistä panosta. Huomaatteko, kuinka paljon tämä käyttää ajatusviivoja, koska tämä on tosiaan älykäs ihminen, vaan pääasiassa halvalla. Ikarius-nattarista ei ole tarkoitettu otettava vakavasti. Hänen tarkoitus lähinnä naurattaa, viihdyttää ja ehkä vähän propagoida siinä sivussa. Ymmärtääkseen Ikariusta täytyy ymmärtää yleisön perspektiiviä. Ääri vasemmista nauttii tuotteesta, joka osaa nauraa ivallisesti menestyjille systeemissä, missä heillä itsellään ei ole mahdollisuuksia vastaa vaan. Kyse kateudesta tai pelkästä kateudesta. Kyse kateudesta tai pelkästä kateudesta. Tämä, tämä, tämä ulos on ihan vitoälykästä. Kyse on vallan tunteesta, jonka voi saavuttaa ja jota voi tarjota muillekin nykyisin helpolla internetin aikakaudella, jossa kaikille löytyy oma yleisönsä. Ja kun tätä huomaatte, niin tämä kommentti on päässyt tosi syvälle siihen, mistä tässä kaikessa on kyse. Mä joka kerta aina kun mä alan striimaamaan, niin mä käyn läpi mun tota, mulla on iso semmonen asiakirja, missä mä käyn läpi, että niinku on ne mun tavoitteet. Että mun striimi on just semmonen, että niinku, vähän silleen naurataan, vähän propagoidaan, mutta ei, mitään semmoista älyllistä panostu liikaa. Että niinku, mä, olen tosi kateellinen Esa Saarisella, vittu mä oon kateellinen Esa Saarisella. Siis, niin paljon massia ja kaikkea. Mä en pysty samaa millään tavalla, tasolla kuin Esa -Saarina. Mä pystyn olemaan työtön luuseri, joka ei ole ikinä tota, tehnyt mitään järkevää elämässään. Niin harmittaa ihan suuresti. Niin tota, nyt, nyt, mä haluan, nyt mä haluan tota, mun striimillä tuoda sitä esille. Ja tietenkin kun mä muistan, että mitä Frankfurtin koulukunnassakin sanottiin, niin äärivasemmistolaisen kulttuurisisällön tehtävänä on ärsyttää tosi paljon rikkaita tyyppejä, mutta ensisijaisesti pilkata heitä, koska kuten Frankfurtin koulukunnassa sanottiin, niin vasemmistolaiset ei voi ikinä menestyä, koska ne on tosi laiskoja, niin me pitää tehdä näin. Niin tämä on se brosyyri, mitä käy aina läpi. Sinä se sääli, koska itse näen ikarauksessa todellista potentiaalia, sikäli jos hän vain oppii kasvamaan. Mä aina arvostan täysin randomeita ihmisiä, jotka ei kiinnosta mua yhtään, kun ne kertoo mun hienosta potentiaalista. Tämä on myös itse asiassa yksi asia, että tota, kun ihmiset kehuu mua niin mä en osaa antaa sille yhtään mitään arvoa kuin vasta silloin, kun mä tiedän, että se kyseinen tyyppi on ö, asiantuntija siinä kyseisessä aiheessa. Eli jos mä oon vaikka editoinut jonkun videon, niin jos joku kehuu sitä videota, niin mä oon okei. Okay. Mutta sitten jos joku, joka itse editoi työkseen, kehuu sitä, niin mä annan sille ihan hirveästi painoarvoa silloin. Koska sit mä oon silleen, että a, okei, okay, että sä ammattilaisen näyttäisi jotain. Totta kai myös sitten, jos. Kyllä siis on merkitystä, joku ei editoi ja arvostaa jotain, koska tietenkin, onhan tietenkin joku leffan tekijä haluaa, että joku ei leffan tekijä arvostaa sitä leffaa. Se on vaan vähän erilainen perspektiivi silloin. Mutta ainakin sanotaan, että jos joku esittää kritiikkiä siitä editistä eikä se ymmärrä edittiä, niin sitten siihen pitää vähän miettiä, että mikä se on. Mutta yleensä ihmisillä esimerkiksi, kaikki ihmiset osaa tota, kyllä sanoa, että jos jossakin on jotain huonoa editointia. Se on yleensä sillä, että ne huomaa, että okei tuossa tuossa tapahtui leikkaus, tuosta tapahtui tuosta. Se leikkaaminen on niin verkkasta, että et se tuntuu epäluonnollista, ihmiset kiinnittää huomiota, että siinä tapahtuu niitä leikkauksia. Tai ne tuntuu, että se rytmi siinä videossa on hidas. Niin silloin se vellova rytmi, niin kaikki pystyy tuntemaan sen. Se, tosiaan, että ne sanottaa sen hyvin, se on eri asia. Nautin uh, itse sisällöstä enemmän joskus vuosia sitten, kun Ikarioksella tuntui olevan vielä aitoa, joskin naivi pyrkimys löytää ymmärrys asioihin. Kuten huomaatte, niin mulla, ei, mulla, on kadonnut täysin halu ymmärtää asioita. Siis mä oon itsekin huomannut, että mä en, mä en, mä en ole vuosia halunnut ymmärtää asioita. Mä oon vaan kävellyt päin älyllisesti. <tosin> niin. ja jos, jos, mä, jos, mä, mietin, että mä sain joku tämmöisen kommentin, jos mä olisin, että oi vitsi, nyt pitää alkaa reflektoimaan. Ja jos on totta, että mä en ole ikinä pyrkinyt ymmärtämään niin tässä viime vuonna yhtään mitään asiaa. Niin kuin, mä en tiedä, kumpikohan tajuaa niin tajuu siitä enemmän, että onko mä pyrkinyt ymmärtämään asiat vai en. Random internet kommentoija vai minä? Hmm, tosi mielenkiintoinen. Hmm, pitää nyt miettiä ihan rankasti tätä asiaa. Mä oon selittänyt monta kertaa, mutta siis mulla on erilaisia piirejä, mistä mä, mitä mä käytän periaatteessa siihen itsereflektioon niin työkaluna. että mulla on tuntemattomat ihmiset, nämä, sen takia mä luen kaikki mun YouTube-kommentit. Mä en välttämättä vastaa niihin, koska mä en näe, että he ansaitsee vastausta. Niin tota, sen takia, koska tuntemattomat ihmiset antaa ihan oikeita analyysiä siinä, että ne on tuntemattomia ihmisiä, ne ei tunne sua, niin siellä on jotain paikkaansa pitäviä asioita. Ja sitten se on ainakin paikkansa pitävä, että mikä yleensä sitten mahdollisesti on se ensivaikutelma, mitä musta saa. Se on sitten eri asia, että minkä ensivaikutelma musta saa internetin sisällön pohjalta versus se ensivaikutelma, mitä musta saa, kun mut tapaa livenä. Et sen, mä oon huomannut, että se, miten ihmiset tapaa mutta livenä ensi kertaa, niin se on täysin päinvastainen, mikä on ihmisten ymmärrys siitä, että minkälainen mä oon, ne tapaa mutta internetissä ensimmäisen kerran. Niin mä oon pystynyt tämän niin sille itse reflektoimaan, käymään läpi ja ymmärtää siitä, että mun sisällöllinen puoli on silleen tosi erilaista, mikä on mun oikean elämän puoli tietyllä tavalla sitten mulla on toisena piirinä, mulla on sitten kaverit ja kaikki muut tämmöiset, mitä he käsittelee mua, mitä he ymmärtää mua, ja sitten lähimpänä on sitten niin lähipiiri, että mitä lähipiiri sanoo musta. Ja mä huomaan, että kaikkien näiden piirien välillä on aika isoja ristiriitoja, tai ei ristiriitoja, mutta eroavaisuuksia, joka on tietenkin ihan itsestään selvää. Teistä jokainen on erilainen se niin teidän perheen kanssa versus teidän tota, koulun yhteisön tai työyhteisön kanssa. Ja sitten taas tottiin ihan erilaisia täysin tuntemattomia ihmisten kanssa, kun teidän kavereiden kanssa. Ja sen takia niin siinä tulee erilaisia analyysejä eri ihmisiltä. Öö, Yksin haluatko teennäistä lähinnä tehdä teen näistä ylimielisyyttä, mä en tiedä mikä on teennäinen ylimielisyys, niinku ylimielisyys, öö, joo, mikä lähes sietämättömän kringää, kun siis Tehän tiedätte, että mä leveilen jatkuvasti mun asialta ja striimissä. Mä jatkuvasti kerran, kuinka iso penis mulla ja kaikkea tällaista. Mä koko ajan yritän kertoa, että kuinka älykäs ja muuta. Et, mä en ole niin irtaantunut todellisuudesta, etten, mä pystys ymmärtää, että mä pystyisi ymmärtämään, että mitä, tapahtuu siellä universaalin puolella. Mä tiedät, että mä en leveile millään asioilla. Koska mä ärsyttää se. Siis mä en jaksa. Mä en kiinnosta. Mä, mä en niin kiinnosta todistaa mitään mä en kiinnosta hankkia jotain mensa. en, mä en saisi mensa jäsenen, mä en, en kiinnosta hankkia jotain mensa kattokaa voi älykkyysosa määrää, kattokaa sitä. Niin kun, me voidaan vaan sopia, että mä oon ihan vitun tyhmä ihminen ja mä en osaa mitään. Ja, koska mä haluaisin, että me voitaisiin vaan sopia tää ja sit mä voisin vaan puhua asioista ilman, että me pitää koko ajan joku tulee sen, no kuja älykässä. että ihan sama, sopita, että mä oon ihan vitun tyhmä. Niin kun, mä haluan päästä siitä yli, koska mä ei yhtään kiinnosta tulla striimiin jotenkin sillä ole se, että hei, mä oon muuten tämmönen, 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 hei, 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 tykät, tykätkää, posta, mä vaan tämmönen, tämmönen, tämmönen. En mä halua käyttää aikaa semmoiseen. Ja mä tiedän, että jotkut haluu, ja se on ihan ok. Se on ehkä heille jotenkin semmoista, mitä he pystyvät tekemään, joka ei jotenkin riko heitä ihmisenä, ja se on mukavaa jotenkin mielistellä tosi paljon ja yrittää olla tosi miellyttävä ihminen internetissä. Mutta mä en jaksa tehdä sitä. Ei. En, en, mä saa palkkaa tästä. <laughs> en mä varmaan palkastakaan sitä tekisi, koska ei se ei se on kivaa. Todellinen ymmärrys vaatii todellista nöyryyttä. Ja kuten huomaatte, niin tämä on tosi nöyrä kommentoja. Mm -hmm. Mutta tämän takia näyttää viihdyttävän lukee. M on tosi, mä saan niinku tosi paljon viihdykettä siitä, kun ihmiset yrittää ihan hirveän paljon. Siis, en mä tiedä, äh, edelleenkin mun analyysi voi olla väärä. Mutta jos, jos te luette tätä kommenttia, niin tuleeko teille mieleen, että tämä kommentoija on just semmoinen, joka on tosi nöyrä kommentoija, joka yrittää vaan ymmärtää tosi paljon niinku, asioita. Et se on niinku ihan hyvää sydämisyyttä ja haluaa nyt jotenkin, jotenkin herätellä Juhoa Ikarius Natariusta, tähän todellisuuteen. Tuleeko teille semmoinen fiilis tästä kommentoijasta? Ja sitten tuleeko teille semmoinen fiilis, että tämä on just semmoinen ihminen, jota ei kiinnosta asettaa itseänsä jonkun yläpuolella. Että se haluaa vaan kertoa mulle, että miten mä asetan itseäni, tai miten mä asetan aina kaikkien yläpuolella. Niin Huomaatteko, että se on jonkun, jonkun semmoisen eron, mikä on selkeästi... Mä jatkuvasti pyrin asettaa itseäni kaikkien yläpuolella. Tää tyyppi ei todellakaan pyrä. Tää ei pyrä millään tavalla sanomaan, että se olisi mun yläpuolella. Mä en ole niin outo ihminen, että mä pyrkisin sanoa, niin kuin, että... Tai pyrkisin kilpailemaan siitä, että mä oon väiskin yläpuolella. Väiskin niin <laughs> Mä tosi typerä olla siellä. Ei vittu, nyt... Nyt mun pitää kyllä jotenkin yrittää striimille perustella, miten mä yläpuolella tämä nimimerkki Väiski Vemmelsääreä. <laughs> se tosi omituinen kokemus mulle. Ää, no mä, mä, mä sanoin tässä niin kuin, että yritän löytää jotain esimerkkejä. Ää, mä laitoin kommentin. Koska ää, taas kerran sama juttu. Mä käytän tätä niin monta kertaa, mutta se, se on ihan mahdoton standardi ihmisille täyttää. Siis Esimerkiksi tämän, tästä kommentista, mä voisin ottaa kaikki kohdat, missä sanotaan Natarius, ja voisin täyttää sen teidän nimellä. Niin se päätisi myös teihin tietyllä tavalla, koska siinä ei ole mitään esimerkkejä, siinä on adjektiiveja. Siinä on vaan sillä, että, että joo, sä teet näin ja näin. Se on, se on julistamista. Siin, siinä ei, se on julistamista ilman perusteluja. Niin. Mitä, mitä mä teen tuolla kommentilla? Öö, hetke, voitaisiin ottaa tämmöinen haaste, että mä löytää yhdenkin kritiikin täältä mun YouTube-kommenteista, jossa on joku esimerkki, eikä pelkkää julistamista. Dun -dun -dun -dun. Ai niin, sitten joku tämmönen, niin ku, minkälainen oma eka kokemukseni muun teille. Öö, moi, en ole leinannut sinulta kommenttiin liittyen koronapassiin. Mitä mieltä olet siitä? Niinku, miksi sä kysyt täällä siitä? En mä kiinnosta kantaa sinulle mun vastausta siitä, mikä on korona. Mä en ole mikään vastauspalvelu mä en jaksa käyttää aikaa niin siihen, että mä kerron mulle mieli, sulle, mielipiteeni koronapassista. Aini ja Väiski Vemmelsääri, meidän tota, tosi nöyrä ymmärtäjä, joka pyrkii tota, vaan olemaan ajatuksia markkinapaikalla saamassa hyviä ideoita. Ö, onko anarkismi realistista? Ei ole realistista, ihan höpö, höpö juttuja. Ja totta helvetissä tutkijana kannattaa ajaa tietynlaista poliittista agendaa, sen saa paremmin apurahoja eikä joudu ylimääräisiin kahnauksiin kollegojen kanssa. Perustaan mihin? Mistä, mistä mä tiedän, että näin on? Minkä perusteella on niin, että on selvitetty, että jos tutkija ajaa tietynlaista poliittista agendaa, niin saa paremmin apurahoja? Mistä? Suomessa, kansainvälisesti? Mikä? Tämä on myös sellainen, mi mihin mä törmään myös mun Discord-kanavalla joskus, ja niin kuin aika monestikin, että on ihmisiä, joita mä en tiedä, että onko ne jonkun alan asiantuntijoita. Ne tulee selittää tämmöisiä juttuja. Ja sitten mä oon sille, että ei mua voisi vähempää kiinnostaa, koska mä en tiedä kuka sä oot, mä en tiedä oot sä tutkinut aihetta, mä en tiedä mitä sä oot lukenut, mä en tiedä mihin se perustuu, niin en mä jaksa, koska jos, tää nyt on ehkä semmonen kommentti, mä voin jo sivuuttaa tän, mut joku heittää jotain tiettyjä kommentteja, niin sitä on ihan hirveän raskasta alkaa mun jotenkin empiirisesti purkamaan tietyllä tavalla. Et joku vaikka sanoa, että tota, et syy siihen, miksi Suomessa on vaikka palkat matalat, on se, että ihmiset ei vaan halua kouluttautua tai jotain tällaista. Niin mä sille, että äh, nyt mun pitäisi ottaa toi positiivinen väite, että et, et palkat on matalat, koska ihmiset ei halua kouluttautua. Ja alkaa selvittämään silleen, että okei, okay, missä on mahdollisesti selvitä, että et mikä on niinku trendi ollut Suomessa sillä, että miten koulutuspaikkoja on tarjolla äh, ja sitten se, että miten niitä otetaan vastaan ja kaikkea, kaikkea tällaista. Mun pitäisi alkaa selvitystyötä. Sen takia Mä vaan sivuutan semmoisen kommentin, koska mulla ei mitään järkeä alkaa tuhlaa aikaa. Niin mulla pitäisi alkaa ihan hirveästi, ja, ja ei e, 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 se ole mun erikoissosaa aluetta. Mulla menisi vielä enemmän aikaa tutkia sitä. Se on helpompaa, jos mulla olisi kaveri, joka olisi just tutkinut sitä asiaa. Mä että minkälaista tutkimuskirjallisuutta tästä on, että mitä kaikkea tästä voidaan selvittää. Et ihmiset olettaa, että tämmöiset kysymykset on vaan silleen, että no mä googletin vähän aikaa ja tota, öö, mä kirjoitin tuossa 10 minuuttia Googleen juttuja ja sitten tuli nämä kaksi artikkelia. Öö, niin ku... <laughs> ei, ei se ole se, vastaus. Ei se, ei, se, ei se ole se vastaus. Ja sitten joku tyyppilinkkaa mulle 2003 artikkeli, se googletti siellä, tuli joku elka tulos, ää tossa tommonen linkki. Niin ku... joo, mä olisin vaan itäkin tehnyt, mä voisin yhden lauseen Googleen ja löytää se artikkeli. Niin ku... mulla on lähteitä. Öö, öö, Eh, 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 eh. Anarkismin tukeminen akateemikkona on tosin sama asia kuin meni mihin tahansa työyhteisöön kesken palaver rupeaa rakentamaan hiekkalin linnaa, tulee hyvä kakku, älä tule paha kakku. Kuten me näemme, meidän älyllisyyden soturi on taas täällä selkeästi osoittamassa, mikä on anarkismissa pielessä. Niin kuin tästä kommentista huokuu täysin, että ihmisellä ei mitään hajua, mitä anarkismia, ei mitään hajua. Se voi olla eri mieltä siitä, että onko anarkismi hyvä, mutta se kuitenkin voit ymmärtää, mitä se tarkoittaa, ja sitten kritisoida sitä. Tästä kommentista mä väiskin kanssa samaa mieltä. Hyvä väiski, tämä on hyvä kommentti. Ehkä jotenkin on jotakin, mutta ei niinku... Kuin... Heitä rikosti, ei vitu tollaista rikosta, onnistuu vikastamaan ihan vitun Joo. Tääkään ei varmaan edes osaa selittää, miten lohkojetti toimii. Joo, ei varmasti osaa. Ja silti vankoinnissa suomalaiset hävisi 40 miljoonaa. Onko Vespo muuten pyytänyt julkista anteeksi vankoinnille suomalaisen julkisuutta? No, olisi pitänyt kyllä pyytää. Kyllä, oot oikeassa. Ja lisää. Mä en käydä tämänkin läpi. Tavallaan ihan ok, analyysi, tämä toteutuu kai tuosta markkinapaikkaa, en muista, mitä mä sanoisin. Vain että yksilöt ja yhteiskunnat kokevat liikaviehitystä vääriliikkeisiin. Uteliaisuudesta haluaisin kuitenkin kysyä, kuinka vasemmiston kannattajana sivuutat vasemmiston harjoittaman väkivallan. Äh... Ehkä mä sanon tässä videolla, että joo, mä sivuutan kaiken vasemmistolaisen väkivallan ja kaikki vasemmistolainen väkivalta on ok. Mä sovitan, että mä sanoin niin videossa. Poliittisessa ryhmittymissä on kuitenkin historiallisesti katsottuna kaikista väkivaltaisin. Perustuen mihin? Toki jos poliittisessa väkivallassa haluaa nähdä jotain positiivista, niin eräässä mielessä esimerkiksi fasismin ja vasemmiston väkivaltainen suhde lähentelee hiiri- ja pöllökantoja logiikkaa. Kukaanhan ei halua tuon itsestä itsesäätelymekanismin pettävän edes julkisen keskustelun tasolla. Varmuuden vuoksi on kuitenkin tärkeää, että ääripellejä servotaan aktiivisesti ajan heidät marginaaliin. Ää, tässä ymmärretään yksi asia, mutta sitten tämä on aina mielestäni mielenkiintoista, että miten, mutta, mutta tämä on just semmoinen, että minkä takia ainakin mä itse pidän tykkää kiinni, siitä, että mä ymmärrän, että mä oon typerä ihminen ja mun pitää luoda sitä yleiskuvaa nojaten kaik, niin kuin tosi monen ihmisen näkemykseen. Ja sen takia mä en fakkiudu tämmöisiin tiettyihin umpikujaisiin ajattelumalleihin. Koska sitten mulla voisi käydä niin, että mä en huomaa, että mikä on tosi suuri virhe mun ajattelussa. Ja tässä se suuri virhe on just se, että nämä on aina suhteellisia termejä, kun puhutaan äärioikeistosta ja äärivasemmistosta. Mä puhun niin monta kertaa striimissä, koska sekin tuntuu olevan tosi vaikea konsepti ihmisille. Niin Silloin, kun se käsite on suhteellinen, niin se tarkoittaa, että se jatkuvasti liukuva ja muuttuva. Ja se on jatkuvasti kiinni sit myös sen kyseisen maan politiikassa. Jos te mietitte, että minkälaista oli äärioikeista natsisaksassa. no periaatteessa ne oli niitä, jotka oli natsimpia kuin natsit, niin ne oli äärioikeistoa. Mutta natsit ei sinällään ollut äärioikeistoa siinä mielessä Saksassa vallitsevassa järjestelmässä. Nyt asettaa se perspektiiviksi. Ja sitten sama, että niin äärivasemmistoissa natsi Natsisaksan perspektiivistä on tyyliin demarittoi heti äärivasemmistoa tai kokoomuskin äärivasemmistoa natsi että tämän takia se on hyvä ymmärtää. Ja sen takia, että jos sulla on joku kanta, että, että suhteellinen kategoria on automaattisesti huono asia, niin se on aika typerä ajatus itsessään pitää kiinni. Että aina jos on äärivasemmista, se on aina väärässä, koska se on äärimmäinen. Et... Tai sitten jos on muutenkin kiinni siitä, että, että aina äärimmäinen asia niin normiin on huono niin se päädytään aika omituisiin tilanteisiin. Aika beissulla äärivasemmistolla on neuvostoliitos, niin <coughs> Mutta siis se riippuu ihan siitä, mikä me perspektiivissä, puhutaan. Mutta joillekin ihmisillä voi olla hankala nähdä tämmöisiä ikään kuin ei pysyviä kategorioita. Ja mä siis ymmärrän, koska se on oikeasti aika hankala ajatus itsessään ymmärtää, että ei ole sinällään olemassa mitään pysyviä kategorioita. Koska sulla on, no esimerkiksi jos mä otan sen taulun esimerkin, et yksi, pitää, yksi ihminen pitää sitä taulua kauniina, toinen ei pidä. Niin se taulu on periaatteessa jonkun laatikossa kauniin, se on kaikki kauniit asiat laatikko jollakin ihmisellä, niin se menee se taulu sinne. Mutta jollakin ihmisellä on kaikki rumat asiat laatikko, ja se taulu menee sinne. Ja se taulu on niinku molemmissa laatikoissa. Eli se on ruma ja kaunis. Ei sitten joku on se, mitä vittua, mitä tää voi olla mahdollista, se on kahta asiaa samaan aikaan, mitä vittua. Koska se on perspektiiviasia. Ja tietenkin sitten, totta kai meillä voi olla, siis, totta kai suuri osa ihmistä pitää tätä tölkkinä. Se on meidän kielellinen sopimus. Mutta sitten se on niinku tosi moni ihminen, jonka perspektiivistä se kuuluu laatikkoon ää, tölkit. Että mä kategorisoin tuon tölkkinä. Joku ei välttämättä kategorisoisi. jos se on sovittu eri tavalla. Et, niinhän meillä yleensä onkin kielen kanssa. Että siis ää, näin ei oo, mutta voisi esimerkiksi olla niin, että jossain kielessä ei eritellä, että on puita. Että on lopussa periaatteessa vaan metsää. Että ne ei ymmärrä, että, että, että joku asettaa vaan puuna, vaan joku on vaan enemmän metsää tai vähemmän metsää. He ei puhu koskaan puista esimerkiksi. Tämmönen kieli voisi olla mahdollista. Mut joo. Kato, joku kysyy kysymyksiä. Koska ihmisellä on tosi löysää puhetta. Se on, se on tosi yleistä. Mullakin on löysää puhetta. Mutta sen takia mä oon oppinut, että et, et... mä en puhu löysästi empiirisistä asioista. Sellaiset, jotka on sellaisia, että et et... sellainen vaikka väite, että tota, vasemmistolaiset ö, ei ole väkivaltaisia, niin mun pitäisi pystyä osoittamaan se jollakin tavalla. Mutta mä en osoittaa sitä empiiristä, mä osoittaisin sen ihan rationaalisella tasolla. Ja mä oon joskus tehnytkin sen argumentin, mä yritin muodostaa sen argumentin rationaalisella tasolla. Ja se menee yleensä niin, että kun me puhutaan jostain poliittisesta tota, ideologiasta, mutta onko värit vai Näinkö mä vaan asioita? muuttuu? Nää <laughs> sitten muuttuu. Niin, niin, tota. Kun me puhutaan vaikka mm, demokratiasta, niin demokratian nimissä on tehty tosi ikäviä asioita, sillä että ei, me ollaan demokraattisia, mutta tuossa tota, diktaattoriassa tappaa teidät kaikki. Mutta se ei tarkoita, että demokratia on huono asia. Miksi ei tarkoita? Demokratian nimissä on tapettu ihmisiä. No sen takia, että kun demokratia on ihan selkeä siis asia, että jo, demokratia tarkoittaa jotain. Eli demokratia tarkoittaa sitä, että valtaa pyritään jakamaan. Että et mahdollisimman moni päättäisi siitä vallasta, miten sitä käytetään. Niin me voidaan sanoa, että se on hyvä asia, mutta meidän ei samaan aikaan hyväksyä sitä, että demokratia on huono, koska joku on tappanut demokratian nimissä näin no, no joo, no äärimmäisemmästä on kyllä aika lailla samanlaisia Okei. Okay. Antifasismi ja fasismi. Niin mitä antifasismi on? Tämä on tosi hankala kysymys kyllä. Tämä on vaatinut tosi monta viisasta päätä lyödä. Vi, pää viisaat pitää lyödä yhteen. Sillä, jos, jos, fascismi, jos on fasismi, antifasismi, niin mitä antifasismi tarkoittaa? I, bi, bi, nyt, nyt on hankalaa, fittu. Oh, vittu. <coughs> mä, voin, mä, en, mä en tiedä, mä annan tätä voitte miettiä, mitä, mi, mitä se tarkoittaa. M mitä me pitäisi ymmärtää, antifatyyppi? Joku antifatyyppi hakkas mummo, niin okei, okay, joo, <coughs> mitä me pitäisi ymmärtää sen? Antifasismi on mummojen tappaminen. Ah, joo, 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 tää on just se päätelmä, mitä joo, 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 hyvä päätelmä. Da-da-da-da-da-da-da. Niin tää. Kaiken rakkaan nyt ittees, mutta ihminen, joka juuri ja juuri osaa soittaa jotain instrumenttia, kuten pianoa helvetin raastavaa, kuunnelta vai vaan pystyy kaikkea hyvää kuitenkin, kaikkea hyvää kuitenkin jatkoa. Mä tiedän, haista vittu, paina vittu, ei mä kiinnostus sun mielipide. Mene pois. Mä julkaisin mun tota streami ihan just sen takia, koska siis mulla on kuvitelma siitä, että siis mä oon maailman paras pianisti. Te kuulette nyt ensimmäisen kerran, mä koskaan aikaisemmin sanoin, että mä oon maailman paras pianisti. Mun, mun taitoja ei vaan koskaan ei ymmärretty, mutta mä, mä oon maailman paras pianisti. Niin tota, sen takia mä haluan laittaa näitä striimejä ulos. just se syy. M mut en mä tiedä, mä oon saanut kritiikkiä, että mä en ole ehkä maailman paras pianisti. Oh no, mitä helvettiä. Ja sitten sekin, että niinku, mä ehdottomasti tykkään kuunnella kritiikkiä. Mun on hirveästi ongelmia. Mun tekniikka on väärä. Mulla on tosi paljon ongelmia rytmin kanssa. Mä en ymmärrä harmonian kunnolla. Siinä tulee tosi omituisia harmonioita sen takia, ää, koska no, se on improvisointia, mutta improvisoinnissa voisi ihan hyvin ymmärtää harmonioita. Mitähän muuta. No siellä on aika paljon kaikenlaista. Mutta siis, sit joku voi että hei, vittu sä osaa ottaa rytmissä, että esimerkiksi tuossa kohtaa oli noin noin. Sitten mä sanon, ah, totta. Ja hei, jos sä haluaisit ottaa paremmin rytmissä, voisit tehdä näin. Sitten mä sanoin, wow, kiitti, kiva kommentti. Tämä kommentti ei anna yhtään mitään mulle. Ei yhtään mitään. Miksi ihmiset ei voi ymmärtää, että sä voit kirjoittaa negatiivisen kommentin ja oikeasti antaa jotain ihmiskunnalle? Mutta ei se. Minä voin kirjoittaa negatiivisen kommentin. Siis Ihmisten pitää saada tietää, että minulla on negatiivista sanottavaa tästä. Kuunnelkaa minun negatiivista sanottavaa. Tai on tää on ehkä isoin ongelma somessa niin ihmisten kanssa. Ihmisillä tulee sellainen fiilis, että et niiden näkemyksillä on jotain merkitystä. Ei oo. Sorry, ei oo. Se, että sä sanot, että tämä jäätelö on hyvää tai tämä jäätelö on paha, niin ei, ei sillä ole mitään merkitystä. Se ei tarjoa yhtään mitään kellekään. Hyvä. Lähden nyt paskajatkoon. Kiitos. Nämä tyypit, jotka haluaa tappaa juutalaiset, ja nämä tyypit, jotka haluaa estää sen, on täysin samanlaisia. Kyllä. Virheellismainos tällä viikolla ei pitänyt tulla streamia. Jep. Mutta edetään vielä hyvä kritiikki. Siis tää on tullut ihan helvetysti. Siis mä en, mä en vaan halua nähdä sitä, kun mä oon niin ylimielinen. Mutta siis edetään vielä hyvä kritiikki. Kato taas väskevemmälle saari. On totta, että kuplia on monenlaisia, niin kuin totta on myös se, että toisella se oma kupla on tärkeämpi kuin toisille. Mielestäni on ironista, miten argumenteillisi itse asiassa osoitat heikellä koskella tämän pointin todeksi. Politiikka voi olla ihmisiä, liikaa erottavaa, siis voi olla tuhoisa yhteiskunta. Mitä osataan sen todeksi? Ää, tässä. Koskella heikennettä käyvät suhteellisen objektiivisen analyysin suhteellisen objektiivinen. Se on hieno termi. <laughs> suhteellinen ja objektiivinen. Tämä on niin suhteellinen ja objektiivinen. Ää, joo. Nyt ymmärretään mitä termit tarkoittaa. Okei se voi sanoa että se on suurin piirtein objektiivinen. Mutta... Naudattaa silti. Ää, joo koska usnot sit haluu tappaa juutalaisia. Ää, Toki sä voit esittää, että mitä ei mitään juutalaisia vastaan, mutta se on vähän hankala väite lähteä perustamaan. siis, go for it. Antifa-tyypit vaan haluaa hakkaa koska ne vihaa juutalaisia. Ö, niin mä en tiedä, miksi Antifa-tyypit haluaa hakkaa uusnatseja. Ihan täys mysteeri se on tietenkin, että niinku antipatyypit, niin ne haluaa vaan tekosyyn hakkaa nimenomaan natseja. Siis ne vaan haluaa vaan hakkaa natseja. Ei mitään syytä, ne vaan haluaa hakkaa natseja. Ne jostain syystä muita ihmisiä, niin ne haluaa vaan jostain syystä niin ihan vaan läpällä natseja. Niin joku syy pitää keksiä, niin joku tekosyy, että miksi ne haluaa hakkaa natseja. Niin ihan vaan... Ään tähän kommenttiin nykyisen on piiri haitoistakin ihmisten välisellä Hae esimerkiksi yliopisto opiskelemaan, niin huomaat, kuinka helvetin ahdistavaa siellä on olla poliittisesti sitoutumattomana. Niin kuin taas kerran, mä en kiinnosta sun koulukokemuksesta. <löksikä> Mulla oli tämmöisiä koulukokemuksia, tai en mä tiedä oliko, mutta... <löksikä> Hei, ajatelkaa mua, siis mua, minä, minä, minä. <löksikä> Mitä tän on tarkoitus sanoa mulle? Ei, ei tää sano yhtään mitään mulle. On hyvät hyvä, että on ihmisiä, jotka tunnistavat ongelmat, sanovat sen ääneen. Oko, okay. joo, mä oon samaa mieltä. Joka ikinen ihminen voi olla samaa mieltä tästä asiasta. Vastaa tähän reagoimalla tavalla, joka nimenomaan on se ongelma, mistä he puhuvat, eli siis öyhöttämällä ja unohtamaan sen, että on olemassa myös keskustelun tapoja, missä vastakkaisen näkemyksen omaa vaan kunnioitetaan säilyttämällä inhimillinen, tässä vaikka erimielisyyksiä olisikin. Ja se on, se on, mun mielestä aina ihan rakastettavaa, että ihmiset, kun se yhteys, ja ne itse osoittaa sen niin hyvin niiden kaikissa kommenteissa, kun me ollaan nähty, että Väiski on tosi hyvin osoittanut, miten hän tota, luo aina tosi inhimillistä yhteyttä kaikkiin kommentoihin. Samaisen se yhteyden menettäminen tekee myös ideologioista mahdollisesti välineellisesti vaarallisia. Tämän takia vasemmistoakin nykyisin rinnastaa fasismi. Aa, ah, joo, tämä on hyvä päättelyketju. Uh, vasemmistoa rinnastetaan fasismi, se on pakko johtua jostain. A, niin joo, koska vasemmistoa rinnastaa fasismi, niin joo, siis se on selitys sillä, että joo, että että niinku, joo, sama, sama se yhteyden menettäminen, että niinku just se, että kun niillä ei ole sitä inhimillistä yhteyttä, että sen takia ne on fasismia. Niin jos, jos tota vasemmisto olisi kiltti, niin siis, heti siinä vaiheessa, kun vasemmisto on kiltti, että on sillä, että, että, okei, me ei koskaan enää, me ei enää mielenosoiteta, me, me, ei yhtään olla antagonisti, me ollaan silleen, että voi hellä nuppu, oi oi vitsi sä oot kiva, öö, tapu tapu, niistä oikeasti tulee, että vitsi sä oot söpö, vitsi mäkin olen varmaan nyt kommunisti. Miksi oikeita ihmisiä vastaan, joita yksiköistä yksinkertaisesti kiinnostaa. politiikka? Natsikortti on paska argumentti tämän ajan kontekstissa, jossa useimmat meistä tunnistavat molemmat poliittiset ääripäät vastauksia. Molemmat poliittiset ääripäät. <coughs> Natsikortti, mä, me, mihin täs, mä en tiedä mihin tämä liittyy. Mä oon varmasti sanonut, että kaikki, kaikki tota, jotka ei vasemmalla natseja, on varmaan. Joo, siis oli, mä muistankin, jo mä sanoin sitä tuossa striimissä, ja, totta. Ö mä en myöskään tiedä, että mitä mä oon ihmisiä vastaan. Että yksi, eikö, eikö, joo, mä huomasin. mä sanoin, että kaikki joita jotka kiinnosta politiikka, niin ne on ihan vitun perseestä. Ja niitä, niitä pitäisi kutsua notseiksi. Mä muistan, mä sanoin, että streamissä oli kyllä ehkä vähän liian tota, polarisaiva kommentti. Et vaan ymmärrä, mistä Samuli puhui, jonka takia dissaat häntä, eli teet itsestäsi pellen. Mitä en ymmärrä. Täydellisesti kiteisit. Samuli Perälä, joka kertoo sielutietoisuudesta. Ai niin, 4D-tietoisuudesta. Ta taas kerran, Juho, mitä voi olla oikeasti tekee? Ihan sama. Antaa se, anta se sekoilla tuolla. Mä selitän joku toinen kerta. Mutta siellä taas kerran, Juho, Juho, joka haluaa tehdä muutokset. Joo, vitsi, mä sain taas kritiikkiä. En et ymmärrä mistä Samuli puhuu. Okei. Okay. En mä kyllä oikeasti ymmärtänytkään. Mä, mä en tajunnut mitään 4 d tietoisuus se on ihan totta. Kaik kaikki enkeliyhteydet ja muut, niin jaa, jos mä ymmärtäisin ne, niin vitsi, vitsi kun mä vaan ymmärtäisin ne kaikki, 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 kaikki avautuisi mulle sitten. Täällä on persokritiikkiä, ei ole muuhun liittyvää kritiikkiä. Onko paskana huoneosiarit, on että turhaa? Joo. <laughs> joo, on paskana huone. Joo, jaartele turhaa. Okei, okay, siirrytään eteenpäin. Niin. En mä kiinnosta, vaikka tämä pitää paikkaansa. Mä se, tai siis se pitää paikkaansa. Ja okei, okay, joo, kiva juttu. Vai, vai mä olla silleen, että ai vitsi, ah, mä en tajunnut, mä oon sattuu. Mä oon luullut, että mä oon siistissä huoneessa, jossa kaikki on hyvin, Mä oon älykäs ihminen järjittelee pelkästään täysin älyllisiä asioita. Ei vitsi, nyt se on muuttunut semmonen käsitys. Apua. Aha. Se <suh> tapa tuoda asiat esillä on ideologinen. Mietitkö sitä itse? En ole ikinä miettinyt. Siis mä, mä en tajua siis... Mä <suhuh> puhun poliittisia asioita. No ehkä ideologisia. Ei vittu. M mitä tää on? Onko tää oikeet elämää? Puhuit paljon, mutta et sano mitä järkevää hyödyllistä. Joo. En sanonut. En sanonut mitä järkevää hyödyllistä. Niin tässä oli taas tämä vitun vastaus. Mutta hei, tässä on esimerkkejä. Hyvä. Tässä mä olen käsitellyt nämä kaikki argumentit. Aika spekulaati spekulaatio, että tuosta tässä on sama mieltä. Ah, se on samaa mieltä. niin hyvä. Uh, Mutta siis mä en, mä en jaksa vastata tämmöiseen. Siis jos mä vastaisin jokaisen pointtiin kirjoittamalla tekstin, niin mä käyttäisin joku 30 minuuttia yhtään kommentoijaa. Mulla on niin paljon, että paljon parempi parempaa tekemistä. Mutta streamissa mä voin tehdä, tää on jotenkin mulle rennopaa on sisällön tekemistä. Tässä mä niinku hyödyn sille oikeasti. Niin käydään nämä läpi. Paitsi mä en nyt jaksa katsoa, että mihin noi liittyy. Ratkaisu teknologinen, sillä on ainoastaan toiveajattelu, että kaikki maailman valtiot sitoutuisivat vähentämään päästöjä ja kulutusta samalla pelisäännöillä. Toiveajattelu, että me tehdään poliittista. Toiveajattelu, että politiikka toimii. Vittu Jos me tehdään joku teknologinen laite, niin silleen, että onko tuossa teknologinen laite? Ja sitten kaikki se aa, on, aa, tuossa teknologinen laite. Öö... Nyt meidän pitää poliittisesti miettiä, mitä me tehdään sen laitteen. Eikö vittu tää on politiikka? Eikö... Eikö. Eikö. Me ei saa tehdä politiikkaa. Teknologinen öö... <laughs> Mutta mä ymmärrän, ihmistä ei ole melkein koskaan ymmärtänyt, mitä politiikka tarkoittaa. Niin. Yksi, to, yksi tosi selkeä tapa ymmärtää, mitä politiikka tarkoittaa, on siis se, että meillä on, jotain, meillä on valtaa muuttaa asioita ja me päätetään, mitä me käyttää sitä valtaa muuttaa asioita yhteisesti. Niin, meillä on valtaa muuttaa asioita. Eli meillä on teknologiaa, me voidaan muuttaa asioita. Eli kun me päätään, mitä me käyttää sitä, niin me tehdään politiikkaa. Eli jos teknologia pelastaa meidät niin se voi vaan pelastaa, että meillä on teknologia ja me poliittisesti, miten me käytetään sitä teknologiaa. Tätähän on jo kokeiltu Pariisin ilmastosopimus, tulokset ovat olleet kehnoja. Samaa mieltä. Ilmastonmuutosta ei toki ratkaista yhdellä teknologialla monella. Samaa mieltä. Mukaan luottanut teknologiat, jotka korvaavat fossiilisia polttoaineita, esimerkiksi ydinvoiman tuontomäärän kasvattaminen. Samaa mieltä. Nämä kaikki on tapoja, tai nämä kaikki onnistuu politiikan kautta. Äh. Mutta yksi ongelma, mitä mä huomaan ihmisillä, on siis se, että ihmiset samaistaa politiikan parlamentaariseen politiikkaan. Et vain parlamentaarinen politiikka on politiikkaa. Mutta ei, siis se on parlamentaarista politiikkaa. Se on yksi politiikan osa-alue. Ja jos haluatte ymmärtää mitään parlamentaarinen politiikka, niin siis se on meidän edustuksellisen demokraattisen järjestelmän politiikka. Esimerkiksi Suomessa parlamentaarista politiikkaa on se, että sä äänestät, asetu ehdolle, toimit puoluekoneiston sisällä, se, että meillä on hallitus, joka muuttaa asioita. Tämä on parlamentaarista politiikkaa. Sen ulkopuolella oleva politiikka on vaikkapa elokapina. Mielenosoitukset, järjestöt, yritykset, yksittäiset henkilöt, suora toiminta. Tietenkin riippuu, mihin se kanavoi. Tietenkin jos yritys kanavoi rahaa jollekin poliitikolle, niin se on parlamentaariseen politiikkaan osallistumista. Jos yritys kanavoi rahaa jollekin järjestölle, joka tekee pommiiskuja, niin se ei ole enää parlamentaarista politiikkaa. Nyt menee foliohattolla puolen rikkaille, mikä tarkoittaa että tässä kontekstissa talouseliittiä, eli maailman superrikkaa, että siihen tuskin löytyy mitään pitävää tietoa, että talouseliitti lobbaisi jotenkin ilmastoimia vastaan. <losti> Joo, ihan samaa mieltä. Ei, meillä ei ole mitään näyttöä siitä, ei mitään näyttää, että, mitään näyttöä, meillä olisi tota, fossiilisia polttoaineita käyttäviä yhtiöitä, jotka jotenkin lobbaisi jotain. ei, ei mitään näyttöä. Ja just semmoinen väite, että joo, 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 ei, mä, mä oon ihan hävinnyt eikä ei tätä edes pysty käsittelemään. <coughs> mä olisin tilannut, että isot yhtiöt myös nykyistä vähäpäästöisempiä teknologioita. Esimerkiksi öljyyhtiöt eivät ole vain öljyyhtiöt. A joo, totta, hyvät että mä en tajunnut tuota. Ää, ja autovalmistajat eivät ole ainoastaan bensiinauta, se olisi huonoa bisnestä. Lisäksi talouselitti pysyy kyllä rikkaana, vaan sama, minkälaisia ilmastotoimia tehdään. Usein ilmastotoimet köyhdyttävät eniten varattomia ihmisiä, esimerkiksi bensiinin hinnan nousee ja ja lämmityskustannukset. Siis se on, tässä, tässäkin että niin ihmisen on jotenkin pitää, että niin useampi asia voi pitää paikkaansa. Se pitää paikkaansa, että ilmastotoimet kiihdyttää talouskasvua, joka on semmoinen jännä juttu, että jos sä investoit johonkin uuteen teknologiaan ja siis esimerkiksi työvoimaa laitetaan rakentaa, ty tuulivoimaa ja kaikkea tämmöistä, niin sä niille tyypeille palkkaa, ne tyypit tekee enemmän jotain, mitä ei aikaisemmin tehnyt, ne lisää kysyntää jonnekin asialle, missä ei ole aikaisemmin ollut kysyntää. Oho, vittu se luo talouskasvu, tosi mielenkiintoista ja ihmeellistä. Mutta sitten samaan aikaan, niin öljy on yhä bisnestä. Se on yhä bisnestä. Kivihiili on yhä bisnestä. Nyt saa No, hyvä business. Niin tämmöisiä tahoja, jotka tekee business sillä, niin niillä on intressi lopata asioita. Niillä on intressi hidastaa niitä sääntelyjä, mitä tulee. Niillä on intressi hidastaa erilaisia verotus, verokorotuksia, mitä tulee fossiilisiin polttoaineihin. Koska se on vaan järkevää. Jolla yrityksellä on X määrä budjettia, ja yleensä se tehdään niin, että eri korporaatiot tekevät tekee jonkun yhteiselimen, joka yhteisesti kerää rahaa yhteiseen pottiin ja sitten se yhteiselin lobbaa sitä asiaa. Koska se on periaatteessa halpaa tehdä sitä. Sä voit saada jonkun lobbaamaan silleen, että sen sijasta, että niille yrityksille tulisi vaikka, en mä tiedä, 200 miljoonaa dollarin kustannukset, niin ne tuleekin vaan 50 miljoonaa dollarin kustannukset. Ja ne on ehkä käyttänyt siihen lobbaa, näistä on rahaa vaikka 20 miljoonaa dollaria. On se 20 miljoonaa dollaria paljon, mutta periaatteessa on ikään kuin säästänyt sillä, vaikka en mä nyt enää muista mitä lukuja, mutta vaikka 150 miljoonaa dollaria tai miljardia dollaria. No aika isoja noin mitta-luokan asioita, noin fossiilipäästöasiat, niin on bisneksenä. Viittaus uskontoa yleensä uskonnon synti täytyy hyvittää jotenkin sama pätee myös ilmastofaniitikkojen toimintaan. Ihmiset tekevät ilmastosyntiä kuluttamalla luonnonvaroja ja synti täytyy hyvittää luopumalla jostain. Entäpä jos ei täydykään luopua? Itse en ole luopunut mistään. Se on hieno asia. Hyvä. Hyvät että kaikki, kaikki, taas koskee sua. Niin tota, Enkä ole mielestäni syntinen. Moni ilmastofanaatikka ei silmissä ole todennäköisesti jossain määrin syntinen. Ja tässä on ohitettu ihan täysin taas, mistä on puhuttu. Tämäkin on myös hienoa, kun ihmistä yhtään seuraa mitään, mitä keskustellaan. Tästä on tosi pitkään elokapioiden yhtenä isona kulmana on ollut se, että kulutusvalinnalla ei ole merkitystä. Meidän pitää tehdä systemaattista muutosta. Eli me ei meidän pitäisi keskittyä nimenomaan yksilöiden toimintaan. Tai nimenomaan on ollut monesti se ilmastofanaatikkojen pointti. Fanaatikkojen pointti. Se on sun ymmärrä, jos sä ymmärrän, mitä keskustelua käydään. En mä tiedä seurausta keskustelua. Mutta joo, mä oon samaa mieltä se on totta. Se on tosi huono tapa lähestyä asioita. Että se on ikään kuin jotain yksittäistä ihmisten syntiä. Ja myös se, että ei me olla menossa mihinkään kivikaudelle. Et ainakin... En mä muista. Vittu, mikä se Bios? Bios? Ville lähde? Bios? Joku? Anyways. Niin on puhuttu siis siitä, että ei se luopuminen että kaikki palaa kivikaudella, vaan että me enemmänkin mentäisiin ikään kuin 90-luvulla tietyllä tavalla. Että ei se ole sillä, että me kaikki yhtäkkiä luovutaan ihan kaikesta, kaikki vaan kuollaan. Ei... Ne, ne, luopumiset ei ole mitään ihan hirveän isoja, mitä me tehdä, että me voidaan välttää. Aika isot katastrofit. Siis me joudutaan luopumaan enemmän, jos me annetaan ilmastonmuutoksen tapahtua semmoisen, kuin se nykyään tapahtuu. Tai myös ihan käsittämätön asia ihmisiä ajatella ai mitä me joudutaan luopumaan asioita. Tämä on just semmoista samaa logiikkaa, mikä, siis tämä on tietenkin semmoinen yksi vähän niin kuin ongelma meidän aivoissa tietyllä tavalla. Tämä on sama syy, miksi tota, jotkut päättävät sillä, että ei, ai ilmaisia neulo ihmiselle, joo ei, maksaa 50 000 euroa. Ja sitten joku on joo, mutta hei, tietysti se mitä maksaa se, että tosi monelle ihmiselle tulee hepatiitti, hepatiitti ja sitten se pitää hoitaa sairaalassa. Että se, että leikkaatte 50 000 euroa, tästä tarkoittaa, että meillä on tota, 5 miljoonaa euron kustannukset tuolla. Ai, ei, mutta me säästetään tässä. Mit, mitä? Pat? Niin, ihan sama asia joku vääjäämätön asia, mikä tulee tapahtumaan, niin sitten sillä ei, joo, me voidaan välttää tämä vääjäämätön asia tekemään näitä luopumisia nyt. Mutta hetken, me joudutaan luopua asiasta. Ei, mutta joudutaan luopua asiasta, että teette mitään. Eiku, mitä me joudutaan luopua asiasta, jos me niinku päättää tehdä tällä asialla? Mitä? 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 Vitsi, kyllä tosi haastavia nämä kritiikit. Talouskasvu on keskeisessä sen takia, koska ihmisillä on koko ajan enemmän resursseja käytössä. mä en tiedä, mitä tämä tarkoittaa. Koska meillä on enemmän, enemmän resursseja, resursseja käytössä. Joo, siis joo, siis jos me... Koska... Okei, okay, tuolla on metsä, jota me ei olla ikinä löydetty. Me löydetään se metsä ja me hakataan kaikki puuta, puita, otetaan puita. Niin joo, se kasvattaa bruttokansantuotetta, jee, meillä on puita lisää. Oho, se luo talous Mutta... Onko se järkeä? Onko se hyötyä? Tämä on tämmöinen ajatusleikki, että, että, että me tehdään maailman isoin kokko. Miksi? Eli se on ihan vitu siistiä. Niin, me vaan hakataan ihan kaikki puut koko maapallosta, heitetään ne yhteen kasaan ja, ja me laitetaan ihan vitusti euroja siihen. Niin vittu, että talous kasvaisi ihan 15 BKT on ihan hulluun saatana. Se on ihan saatana BKT kasvu. Ihan hirveä talouskasvukin myös. Me vaan kaikki kuoltaisiin nälkää tyyliin. Siis, vittu, se olisi siistiä. siis, en mä tiedä. Nämä on, vähän semmoisia asioita, että, että jotenkin tietyllä tavalla unohdetaan vähän siis se, että mitä, mitä jotkut tietyt mittarit tarkoittaa, mitä joku talouskasvu tarkoittaa. Että et, talouskasvu on automaattisesti sama asia kuin, että ihmiset voi hyvin esimerkiksi. Ei, ei se tarkoita. Sulla on olla vaurain maa, missä asiat on ihan päin helvettiä ja ihmiset voi tosi huonosti. Käänteisesti sulla voi olla sellainen maa, joka on suhteessa 200 kertaa köyhempi kuin sama vaurain maa, mutta siellä voi ihmiset 200 kertaa paremmin. Tämmöinen on mahdollinen teoreettisesti. Totta kai sillä on joku merkitys sillä vauraalla, tietenkin. Jos sillä on yhtään ruokaa missään, ei ole joku saari, missä ei kasva yhtään mitään, niin totta kai ihmiset kuolee nälkään ja siellä on kivoja, kiva Mutta niin nämä ei ole niin yksiulotteisia asioita. Nykyään osa resursseista on myös digitaalisia, joten kasvu ei tapahdu ainoastaan fyysisten resurssien suhteen. Väärin koska ei mikään vitun digitaalinen asia on mikään henkimaailman asia, ja meillä on mitään, mitään tajikuutta, ja meillä on yhä tota fysiikan peruslait päteen. Totta kai se on eri asia siis siinä mielessä, että ikään kuin tehokkaammin, mutta mä mut, en tiedä, tuleeko tämä yllärinen ihmisenä, mutta digitaalisuus vaatii sähköä, että Sähkö se on sähköä olemassa oleva asia. Niin, esimerkiksi jos me katsotaan serverikeskusten jatkuvaa kulutusta, sähkön kulutusta, niin se on aika massiivista että kuinka paljon on erilaisia serverkeskuksia tälläkin hetkellä. Ei se ole mikään ihan, niinku, ihan sama niinku asia itsessään, se digitaalisuus siinä. Mikä oli sitten pätevä vaihtoehto talouskasvulla? Se, että me kaikki vaan tapetaan itsemme. Pysäyttäisimmekö kasvun kokonaan? Joo, tietenkin. Me vaan, me vaan tapetaan itsemme. Ja se on se meidän ehdotus. Hyvä, että joku lähtee liikkeeseen. Talouskasvu nyt kritisoidaan. Hmm. Ah, eli meidän, me, me ei, vaan tuoteta mitään. Onpa souto kritiikki. Ehkä se ei ole se kritiikki, että mitä on siinä kritiikissä. Mä vaan tykkään, että joku menee vaan tällaiseen ajatuskulkuun silleen, että hmm. Sen sijaan, että mä oikeasti lukisin, mitä ne kritisoi, mitä ne ehdottaa tilalle, niin en mä tiedä, mä vaan nyt lähden ajattelemaan se, että jos talouskasvu vaan pysäytetään, niin... Äh, äh, Tämä johtaisi siis talouskasvun pysähtymiseen. Oho, hyvää päättelyä kun yhteiskunnassa ei enää tuoteta lisäarvoa. No, hyvä päättely kyllä. Samassa johtaisi työttömyyteen ja näin myös verot tulee vähän. kasvaa tämä hyvä päättely. Tässä käy mun kieltäkin päätellä. Jos mulla on kasa niin puita ja sitten jos mä pilkon niitä, niin, niin niistä ei tule halkoja. Oi vittu, mikä ajatus kulko. mä laskisi huomattavasti. Oho. Ihmiskunta ei tarvitse sitä koska voi ole mutta aika vaikeat ajat olisivat edessä. Vau, hyvä. Tämä voi vain ymmärtää niin, että siis, niin talouskasvu, niin edelleenkin, se ei ole, se ei ole, se ei ole niin yksiulotteinen asia. Et jos me hakataan kaikki puut Suomesta, niin meidän BKT olisi ihan vitusti. Mutta meillä olisi vähän ongelma, kun meillä ei ole enää puita. Siinä menee hetki, että puut kasvaa uudelleen. mutta se vittu mikä talouskasvu, 10, 15 talouskasvu. mikä maa ei näin nopea talouskasvu. Meillä ei ole puita. Tämä tuo esille se, se yksi ulottuvuus, ei ole ajattelu, siinä ei niin kuin, ihan kauhean toimivaa. Ja tämä on tuotu esillä. Että et jos jo, joka, jokainen maa huolehtii ainoastaan talouskasvusta, välittämättä ollenkaan ekologisesta taakasta, mikä siitä tulee, niin sitten sillä me voidaan saada talouskasvua, mutta sitten meidän tulee jossain vaiheessa dippi siellä, siellä, uju, siellä Esimerkiksi niin, että jos me ei tehdä ilmastonmuutoksella yhtään mitään, niin... Ei, siinä on niin moni ilmiöitä, mistä lähtee liikkeelle, mutta ihan vaikka semmoinen erosio siis se, että asiat vaan kuivuu ihan vitusti, aavikoituu. Niin te varmaan voitte tietää, että aavikolla on vähän vaikea kasvattaa asioita. niin tota. sitä ei voida kasvattaa asioita, se, se, niinku syö sen kasvualusta, missä voisi kasvattaa asioita. Eli se heikentää talouskasvua, mutta ei nyt heti, mutta myöhemmin ja tosi mittavasti. Niin ne mahdolliset tyrehdyttämistä, mitä me tehdään talouskasvuun, jotta me saadaan sitä ekologista kestävyyttä, mahdollistaisi paljon suuremman talouskasvun. Tämä on ihan semmoinen liberaalikapitalisti argumentti, mitä voisi tehdä. Omistamisen oikeus Suomen sanoksi vielä on suhteellisen vahva, jos jollakulla sattuu olemaan se kolme kämpää, niin eihän se kolme asunnon omistaminen itsessään lisää kulutusta, koska asunnot ja rakentaa sitä mukaan, kun kysyntää syntyy. Eivätkä ne kaksi muuta kämpää tässä skenaariossa takuulla ole tyhjillä, vaan vuokratta tarvitsevat. Poikkeukset tietenkin on jälleen syparikkaat, joilla voi olla kymmenenkin kertaa tyhjillä esimerkiksi Vladimir Putin, just nimenomaan Vladimir Putin. Nämä ovatkin todella poikkeuksellisia tapoja, Mä en kyllä itse asiassa tiedä, mihinkään tämä liittyy. Uh, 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 uh. kolmen osan omistaminen itsessään lisää kulutusta. Lisää? asunto rakentaa sitä mukaan kysyntää syntyy. Ja siinä mitä on Meillä mitä mitään esimerkkiä siitä, että tässä olisi ollut joku sellainen hupsista keikkaa tapaus. Ei ole mitään esimerkiksi sillä talousistoriassa, se on talous vaan näin. Mä en käsitellä tätä. Miksi nyt pitäisi, tai siis johtuu, että mä en osaa käsitellä, se on niin hyvä kritiikki, että mä, mä en vaan pysty, mulla ei liitä älylliset resurssit siihen. Miksi nyt pitäisi tehdä jotain älyttömän suuria peliliikkeitä, joilla on suuri mahdollisuus epäonnistua ja pistää ihmiset kärsimään? Teknologian kehitys ympäristöystävällisempään suuntaan on paljon turvallisempi vaihtoehto ja kaikilla aikaa mukautua tilanteeseen. Puheet jostakin nopeasta muutoksesta vihreästä siirtymästä on vihreinen toiveunta. No ehkä se on kannattaisi joskus miettiä se, että kuunnella, mitä niin vastapuolella sanotaan. Eli siis tämä, mä lupaan, mä oon on aivan helvetin vaikea ajatus striimillä. Mutta jos me aletaan käyttämään vihreää teknologiaa, me aletaan panostaa siihen muuta, niin tässä vaiheessa, niin sitten kun meillä on kronologinen jana tässä, niin tietysti kun menee aikaa, että se valmistuu, niin kun se ei ole silleen, että me aletaan tästä tekemään, oho se on valmis, kaikki oho, ilmastonmuutos on ratkaistu, eli siinä menee aikaa, yrittäkää pysyä messissä, siinä menee aikaa, Äh. Mutta sitten jos me vähennetään kulutusta, niin siinä ei mene yhtä aikaa. Et jos, me vähennetään tässä kulutus, niin se, se vaan vähän. Niin. Et jos mä otan kotitalouden esimerkiksi, jos mä laitan valot kaikki päältä pois täällä, mä voin heti tehdä se. Mä voin laittaa kaikki valot pois päältä. Mä en kuluta yhtään sähköä sen. Tai sitten mä voin alkaa kontaktoimaan eri insinöörejä, että voitteko te kehittää paremmat lamput, jotka vievät vähemmän sähköä, niin 30 prossaa kun mun pitäisi säästää niin sähkökustannuksessa. Okei, tietenkin kulutuksen on toi poliittinen pää pääoma, tavalla pitää käyttää. Et siis, se on pitää saada poliitt poliittinen tota, pääoma toimimaan sillä, että kulutusta suostetaan vähentämään. Että suostetaan korottamaan jotain veroja tai suostetaan tota, ylipäätänsä asettaa jotain tiettyjä raameja, että kuinka paljon voi olla äh, tota, sähkön tuotannosta äh, ja äh, tota, fossiilisia polttoaineita ja näin edespäin. Ja sen takia se, mikä se ehdotus on, tämäkin on tosi vaikea käsittää, niin on siis se, että, että me vähennetään meidän kulutusta. Ja sen lisäksi, tämä räjättää meidän, mutta sen lisäksi me kehitetään niitä teknologioita. Wow. Huhhuh. Huh. Huh, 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 huh. <coughs> Koska tämä tilanne on vähän siis se, että, niinku, että tota, Joo, mä lämmitän mun kämppää sillä, että mä pidän mikro täysillä ja mulla on tota kaikki hellat päällä ja muuta. Sitten joku se, Juha, sulla on lämpöpatterit. Ai niin, voisi laittaa ne päälle sen sijasta. <laughs> niin me vähän joku yhteiskunnassa tällä tasolla. Että se kulutus on tommosti tietyllä tavalla. Et aika moni meidän kulutus on silleen vaan typerää tietyllä tavalla. Niin me voidaan vähentää sitä ilman, että se niinku vaikuttaa meidän elintasoon mitenkään. Ja sitten teknologia on myös epävarmaa. Koska jos me, lähdet, jos me keksitään, meillä on jotain tiettyjä prototyyppejä, jotain semmoisia, että hei, nää voisi ehkä toimia, niin ehkä, to ehkä, voi toimia. Koska me voidaan etukäteen tietää, mikä toimii. Se on myös jännä asia. Niin... Sitten sen takia me voidaan laittaa kaikki munia siihen korjaan. Mutta tietysti mikä toimii. Et jos mä haluan säästää sähköä, niin se esimerkiksi toimii, kun painan valot pois. Se toimii aika varmasti. Aika varma keino. niinku siinä kaiket napista siinä. Niille insinööreille pitäisi maksaa palkkaa. No sekin vielä. Mä käyn mitä vittua tai valo tekee oikeasti. Valo, mikä sun ongelma on? Miksi sä koko ajan välkyt siellä, saatana? Toki toi saattaa toi toi silti ei riitä. Et mä vaan toivon, että kun toi menee koneen, koneen uspista, ehkä tän näytön uspista, mä viikkaan, että tää ei ihan kauheasti virtaa, niin mä, mutta kun se on jatkojohto, niin mä en tiedä, että kuinka paljon se syö mahdollisesti, mutta toivotaan, että toi nyt riittää tosta, kun toi menee koneesta toi suoraan. Toki mä oisin voinut laittaa itse asiassa jonkin loturiinkin kiinni. Ää, mutta se meni jo. Testataan. Tää on nyt vähän tämmönen testisteri, mitä mä oon valon kanssa. <coughs> mut joo. Ootko, aate- ootko tai ootko aatellut ryhtyä ituhipiksi vegaaniksi? Ää, joo, mutta katsotaan, mitä siellä sen kanssa käy. Emme kyllä kauheasti kulutusvalintoja usko sille ympäristön pelastamisen kannalta. Mutta mä en ihan hirveän paljon mauti sillä lihatuotteista. Niin, se mulla kyllä. Ympäristöjärjestelmän tiedonvastaisuus näkyy hyvin suhtautumis ja ydinvoimaa. Edustaanko niitä ympäristöjä, jotka näin sanon, vai mikä tämä pointin merkitys on? Et. <coughs> vai vai Meillä on, vielä, meillä on vieläkin täällä tämmöinen tehtävä löytää joku hyvä kritiikki, joka on osoitettu mua kohtaan. Ai niin, tää oli tämä totuus omminen. tämä oli hieno tyyppi. Ehkä nautin tästä. Tämä on selkeästi, tota, on selkeästi ollut silleen, että tämä on ollut ihan vitu, vitu täällä, jossa sille, että Perintövero on hyvä vero taloustieteilijän mielestä. Kiinteistövero on hyvä vero. Oikeastaan se kannattaa perintö- ja kiinteistöveron korottamista. Liberaalipuolue on paras puolue Suomessa. Monta promille sulla mulla on 2,5. Synteettinen alkoholi pelastus. Huumeiden kieltolaki ja fasismia. Vuokrasäätö ei toimi. Perintövero on oikeastaan sokea piste. Sukupuolen tutkimus huipputiedettä, evoluutiopsykologia huipputiedettä ja kolme promille ja huomenna duuni. Joo, miten menee? Toivottavasti menee hyvin. Oikeastaan, mutta silti ihan jees Liberaalipuolue on paras. No, on hieno. Mä tyk näistä kommentteja. Komment mä rakastan näitä kommentteja. Tällaiset kommentit ihan vituja. Ai, huumoria parhaimmillaan. Taas se selittää, selittää. Joo. Kiitos kommentista. Eikä tällaisia työpaikan hakemisia kauempaa voisi helpottaa esimerkiksi väliaikaisilla asumisratkaisuilla, joita vaikka työnantajalta velvoittaisiin osittain kustantava, jos kyseisen työpaikkaa haluaa hakea, mutta ei me halua muuttaa pysyvästi omalta paikkakunnalta muualle päin Suomeen, jolloin työnhakua voisi tehdä laajemmaltakin, joka voisi saada työvoimaa liikkeelle maan sisällä enemmän ja varsinkin aloille, missä on kova työvoimapula. Joo, siis me voidaan tehdä semmoisia parakkeja, me voidaan vaan tehdä semmoisia isoja asumiskeskuksia, Janne, ja sitten niin kuin että hei, tonne työnnetään vaan työntekijöitä ja ne tekee töitä siellä. Tämä on, on tosi hyvä tapa johtaa maata. Tää, tää tässä ei ole mitään ongelmia, Tämä on tosi hyvä. Stani, Stalinilkin oli tämä hyvä idea joskus. Ja jotka Bezos, Musk, Gates sitten ole yksilöitä? Joo, on. Köh. Roomalaisen kirja, joo. Raamatusäkeet on tosi hyvä kommentti. Köh. Pakolaisten työllisyysaste. Ja se, ja, ja, ja. Vauva- ja työllisyysaste. Hmm, mielenkiintoista. Pitäisikö vauvaista ja työllisyysaste mitään. Tämä video ei malli esimerkki älyistä Miten? Toki on tutustunut haitallisen maahanmuuton vaikutuksiin. Ei demoralisoituihin ihmisiin, vaan tehdä faktat. Valitettavaa. tässä, tässä on hyvin taas esimerkkejä. <coughs> aika uhaksi jäävät tämä video faktat. Sen sijaan kiilusilmäistä ideologia oli senkin puolesta. Missä kohtaa? Mitkä faktat? Mikä fakta? Niin, what? Mä sen, tosi paljon rationaalisia argumentteja sen takia, että koska jos me sitä faktaa joku on siellä, että ei toi pidä paikkaa. mä siellä, jaa, pitää katsoa tossa. Ja se, ei se pidä paikkaa. Niin mä sitä yleensä jotain loogisia argumentteja tai eettisiä argumentteja tai muita. Koska ihmiset on sillä, että ne ei voi sanoa, että ei toi pidä paikkaansa, vaan niin ne pitää perustella, miksei pidä paikkaansa, koska semmoisia rationaalisia argumentteja on. Mutta se on silti vähän hankalaa. Mm -hmm. Olipa hullua, ajattelua, piste, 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 no, pelastetaan vertavuotava vuotava joka oli eläkeikäinen, piste, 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 sitten ja toivotaan, toivotaan jatkoa puukottamista, piste, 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 niinpä sikana sulle resursseja, piste, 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 ja hyvä kommentti, kiitos. Mm -hmm. Onko tämä joku merimies? <laughs> Merimiehen on nähnyt Merimiehen on no, näin livenä, mitä maailmalla tapahtuu. Elppoa sieltä kotisuomalta huudat. Ei mä oon vittu kiinnosta, mitä sä oot nähnyt merimiehen. Ei vois oo, niinku... <rrah> <rrah> ja kun eduskunnan istunto, sä että mitenköhän meidän pitäisi niinku tehdä meidän tota sosiaali- ja terveyspolitiikassa? Kutsutaan se merimies paikalle. No merimiehenä mä oon nähnyt maailmaa, ja tota... Ei, maailmassa on paljon ikäviä ihmisiä, ja tota, Kyllä, kyllä se on niin, että, tota, jos ei tule tulosta, niin ulos. <tuhut> <tuhut> uh, joo, mä huutan ne kotisohvat, kyllä joo. Erinomaista analyysiä, olkaa vastuusta. Uh, joo, ei toi, toi, toi on joku positiivinen kommentti, poinu helvettiin. Ei <tuhut> oo kritiikkiä. Joo, tää on hyvä. <tuhut> eikä, eikä, eikä ei kärsinyt, että paskaa. Uhu. <coughs> Joo. Ky kyllä nyt kommentti sattui. Sattui ihan hirveästi. Miksi teet tätä analyysiä? Onko se itse arvoista? Miksi sä kysyt multa? Miksi sua kiinnostaa, miksi mä teen jotain analyysiä? Mä teen sen takia, koska mulla on huono elämä ja missään, mä, missään mitä mä teen ei mitään järkeä. Niin, onko se tästä hyvä vastaus? Joo, nyt sä voit jatkaa sun elämää. Niin, mä, mä jotenkin sitä, että, että kaikki asiat pitäisi olla henkilöidä jollakin tavalla. Jos joku sanoo, että 2 plus 2 on 4 ja sit joku on siellä, mut sun huone on likainen, kun sä olet 2 plus 2 on 4. Sitten mä sanoin, joo niin joo, mut siis niin huomaat sen se väite, niin voit arvioida voi se. On varmaan raskasta arki noin tyhmänä. Joo, on ihan hirveän raskasta. Huhhuh. Se <laughs> on taas sit silleen. Joo, kiitos, kiitos sun esseestä. Oh, joo, Joo, se on tosi paljon hyviä pointteja. Vitsi, saat viisas. Oh, kerro lisää. Olisiko se sosiaalistisessa valtiossa kaikilla sama palkka työstä ja sen määrästä riippumatta? Saisiko vessan siivoa samaa palkkaa kuin huippukirurgi? Niin kun, mä en tiedä, mikä, mikä tämäkin on. Niin kun, aina kun joku puhuu jostain sosiaalismista, se, se mitä sun sosiaalisessa valtiossa kaikki hoidettaisiin? Jos se, Mikä, mikä on? Siis tää on, on niinku sellainen kommenttityyppi, mikä tulee tosi usein vastaan, et siitä voi käydä keskustelua, mutta se on aina pitkä keskustelu, en mä jaksa vastata tämmöiseen, en mä jaksa kirjoittaa jollekin jotain kirjaa, että hei ole hyvä, siis että mä kirjoittaa kirjan tästä asiasta, niin mä kirjoitan sulle YouTube-kommentit. <tuh> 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 uh... Saako laiska työntekijä samaa palkkaa samasta työstä kuin ahkeratyöntekijä. työntekijä? Itse asiassa mielellään mun mielestä joo. Siis mun mielestä meritokraatiassa on oikeasti niin kuin oma ongelmansa. Jotkut eivät tietenkään samaa mieltä. Jotkut tykkää pyramiidimallista. Mä en tykkää pyramiirimaallista. Tarkoitan malli sitä, että jonakin mielestä on hyvä, että on olemassa eliitti-ihmisiä, joilla menee hyviä asioita, ja sitten on niitä pasko-ihmisiä, jotka saa kuolla pois. Okei, okay, näin, mutta Mä haluan nyt vaan miettiä sieltä joku järkevä malli, mikä teemme, mielestä sopii hyvänä pyramiidimallina. Sieltä varmasti löytyy jotain kivoja liberaaleja tarinoita sille, miksi pyramiidimalli on hyvä. Mutta siis, mun mielestä ihmisten tiettyjen perustarpeiden pitäisi täyttyä riippumatta siitä, onko ne laiskoja. Mun mielestä laiskat ihmiset ansaitsee elää. Me voitaisiin mennä hyvin paljon siihen, että mitä tarkoittaa, että joku ihminen oikeasti on laiska. Siinä on hyvin paljon käsiteltävää asiaa mutta joidenkin tapa hahmottaa maailmaa sillä, että joo, on hyviä ja pahoja ihmisiä, että jotkut ihmiset on sillä, että mä oon paha ihminen, sitten mä teen pahoja asioita, ja sitten on sellaisia ihmisiä, jotka on sille, että mä oon laiska ihminen, mä päätän tähän laiskoja asioita. Sitten ne on sellaisia, että niille ei pitäisi olla asioita, niin tämä on jonkun, ihminen, niin jonkun no, tietyllä tavalla. Laiskat ihmiset on sille, että siellä on aika hotteeksi, se on kyllä jo. Merimiespuheollon viereinen Döseksellä tuli juuri se, se sama vanhan liiton isänmaallinen vihertävässä pilotissaan. niin, sehän on kiva kuka määrittää minkälaista palkkaa kaikkea Se on miljoona kysymys sille. Mitä sä itse vastaisit näihin kysymyksiin? Niin taas kerran mulla tulee joku, että mä joku kysy kirjastotäriltä tyylinen palvelu sillä, että joo, no ootas sitten. Öö, tänne tota, ää, sosiaalistiseen kirjastoon taas ollaan kaikki nämä vastaukset. Penas, niin... Onko tämä argumenttia vai kysymyksiä? No, niin, ää... No niin täällä on joku oikeasti väitäkin. No niin, tämä voidaan käsitellä. Jos sosiaalismi kykenee vastaamaan taloudelliseen kysymyksiin, sillä on mahdollisuus toimia. Toistaiseksi kuitenkaan historiassa yksikään sosiaalismin muoto siinä on onnistunut. Jokainen sosiaalistinen valtio on lopulta vain pohjempaa lamaa kuin yksikään demokraattinen valtio koskaan. Mitkä valtiot jopa Kiina hiljalleen luopunut maalaisuudesta ja nyt kohti markkinataloutta? Tässä on myös ihmistä semmoinen tosi huono tapa ymmärtää ollenkaan, mitä termit tarkoittaa, kuten sosiaalismi tai kapitalismi ja että ne olisivat jotenkin hirveän silleen, täysin erillään toisista. Se, että työntekijöillä on oikeuksia, niin se on sinällään sosialistinen ajatus. Se, että, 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 että ehkä me pitäisi välittää työntekijöistä. <laughs> se, että meillä ei ole lapsityöläisiä enää, niin se on sosialistien ajama asia itsessään. Et, et poliittinen historia asia myös, mitä pystyy lukemaan, se on jännä juttu. Siellä on tapahtunut asioita. Siis mä, en, mä, voin sen spoilata, että kun me katsotaan poliittista historiaa, niin tehtaan omistajat ei ollut ne, jotka se... Vitsi, miksi, miksi, me muuten palkataan lapsityöläisiä? Että, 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 ei, ei, tässä ole mitään järkeä, että meillä on lapsityöläisiä. Tota, ei enää palkata lapsityöläisiä, niin tätä ei ole tapahtunut oikein poliittisessa historiassa. se, oli, se, oli, se oli, vähän niin kuin muut ihmiset, jotka alkoivat lakkoilla, nimenomaan työntekijät ja muut, jotka olivat Tämä lapsityöläisyys ei varmaan ihan kauhean kuulu. Cool. Ja ei se niin kuin ole tehnyt siitä valtiota, so, valtiosta sosialistista, mutta se on periaatteessa ideologinen taloussysteemisuunta ja muu, joka, niin kuin, jonka ajatukset on ajanut ihmiset toimimaan sitä kapitalistista systeemiä vastaan. Että et se on se periaatteessa, mikä meillä on Marksin jälkeen alkanut. Että siis kun Marks analysoi meille, että okei, okay, hei, kapitalismi on tämmöistä, jonka takia Marx on edelleenkin sillä relevantti lukia, äh, niinku kohde, tai niinku, luonnon niinku, teoriaa niinku, niillekin, jotka ei ole ollenkaan samaa mieltä, että sosiaalismi on hyvä juttu, koska Marx on analysoinut kapitalismia. Eli siis se on analysoinut sitä. Analyysi, analyysi on sellainen, minkä voi ottaa ilman, että otat sitä agendaa tai ideologista puolta siitä. Äh, niin, niin sitten siinä on tullut se vasta, Puolisille, eli sosiaalismi tai sen kannattaminen, johon kuuluu esimerkiksi työntekijänoikeudet, se, että pyritään yksityisomistuksesta eroon, niin se sitten on tehnyt sen, että on tullut vastapainoa sillä yksityisomistajuudella. Ja se vastapaino on tuonut niitä erilaisia oikeuksia. Sen takia on tosi omituista kiinnittää vaan huomiota siihen, että onko sosialismi toiminut jossain valtiossa siis pelkästään kiinnittää huomiota siihen. voidaan myös kysyä, onko kapitalismi toiminut missään valtiossa erityisesti, koska miten me mitataan jonkun toimivuutta. Ja tämä on myös tosi hankala asia ihmisille ymmärtää, että siis niin kuin me voidaan mitata monella tavalla jonkun asian onnistumista. Et, mitenhän tässä nyt laistaa jonkun teoreettisen esimerkki? No itse asiassa tämä on jännä, koska jälkeen on semmoinen hieno pointti, kuten Ivan Puopolo, joka on Suomen älykkäin ajattelija, niin tota, et jos, jos, joku on miljonääri, niin se on tuottanut miljoonan euron edestä hyvää yhteiskunnalle. Eli jos mä käyn tappamassa jonkun ja joku maksaa mulle miljoonaa euroa, niin se oli miljoona euroa hyvää yhteiskunnalle. Niin tota, me voidaan mitata, että nyt, nyt, nyt on ihan vitu, vitu, paljon yhteiskunnalla arvoa tuottanut salamurha. kun se joku, joku, joku kysydään, tarjolla laki kohtasi, joku maksaa sille euroa, niin tämä voisi olla esimerkiksi olla semmoinen tota, mittariin liittyvä kysymys. Kritiikki ja lopetta säälittävä paskala. Ja, ja oli semmoinen, että mä luin tuon kommentin, että mä se ei vitsi mun päivä tänään pilalla. Mä jos mä kyselyt sillä paikalla, kun sä melkein vaadit ihmisiä kysellä streams. Ei ne yleensä ole. Mutta mut sekin on mielenkiintoinen ihmistyyppi, että ne on silleen, että vitsi. Tämä on siis kommentoinut monia kommentteja sillä, että vittu, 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 vittu paska, kuka tämmöistä paskaa kuutana, vittu sä oot paska. <laughs> Minkä ihminen on sillä, että että, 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 hei, joo, mä en tunne tätä ihmistä, mutta mä en kirjoittaa sille kommentteja, mä tosi vihane sillä, paista paska. <laughs> niin kuin, sä käytät aikaa siihen. Miksi sä käytät aikaa siihen? Kiintoisaa. Hmm. Mä en tiedä, mun, mun, harrastuksen ei yleensä ole sillä, että mä näen joku YouTubetta tai joku muu, mä se, että vittu mä vihaan Koska <laughs> jos mä vihaan jotain youtube mä se, ei vitsi mä vihaan jotain youtube että mä en katsoa tuon ja sit mä en katso se video, ja sit mä elän ilosta onnellista elämää. Niin kuin... Mutta ehkä ihan kiva, että mä voin olla jollekin sitten tota... <coughs> hyödyksiä, että hän voi purkaa, purkaa turhautumisiin turhautumisia Mä oon mennyt kaksi kuukautta mun kommenteissa eteenpäin, ja mä en ole vielä löytänyt hyvää kritiikkiä. Tää on kyllä jännä, että kommunismi ja sosialismi mitataan sen mukaan, mitä joku yksilö voi siinä, mutta kapitalismi on vain tuottavuuden mukaan, jossa se luonnostikin loistaa juuri että kyse se ideologian perimmäisen pointti on tuottavuuden maksimointi. Joo, sekin on hyvä pointti, että sillä, että <coughs> Että kun kapitalismi pyrkii priorisoimaan tätä, niin jostain syystä kapitalistisesta systeemistä tämä asia menee hyvin, hyvin kiintoisaa. Miksiköhän näin on? Mielenkiintoinen, mielenkiintoinen ilmiö. <tuh> niin sitten tää. Tämä olisi voinut olla hyvä kritiikki, mutta vittu, kun se ei osannut olla yhtään hyvä kritiikki. Jos mä olisin väittänyt mun videoilla, että mä vähän tämän tyypin kanssa discordissa, että joku ihminen ei halua vaan ymmärtää yhtään mitään, mitä mä sanon. Niin tota, jos mä olisin väittänyt, että sokeri aiheuttaa ADHD, niin se ei todellakaan pidä paikkaansa. Se ei aiheuta hyperaktiivisuutta itsessä, se ei aiheuta kehityksellistä häiriötä ihmisellä. Mutta jos ihmisellä on kehityksellinen häiriö, niin kuin ADHD ihmisellä on, niin se tarkoittaa sitä, että kun noin yleisestikin ottaen verensokerin piikit aiheuttaa väsymystä sulla, ja sitten kun sulla on väsymystä, niin sit sulla on levottomuutta. Niin verrattuna normaali-ihmiseen, niin ADHD-ihmisellä se on ylikorostuneempaa silloin. Tosi, tosi merkittävä, merkittävä pointti. Ja enemmän enemmänkin itsestäänselvyys. se kova. Mä tykkään isotisista taidot olla homma kyllä, ei se mitään elämä jatkuu siitä huolimatta. Näin on. Ja hieman ranskoira Ja rip hänellä. Mitä sitten, jos olisi Sannikka Ukkolasen esikuvia? En tiedä. Kukaan ei tiedä. <coughs> Paljon he helpompi dissata muiden videot, kuin tehdä omaa laadukasta sisältöä. Öö, mitä, minkä video olisi nyt argumenttamerottaa kumalta? Siinä on mielikuvitus ei riitä oman sisällön tekemiseen, niin menet, mistä aitaa matali pitää paikkansa. Puhut tosi epäselvästi, pitää paikkansa. Yhden tekninen toteus on kuin yläasteen videotyön Joo, kyllä. Hyvä huomio. Ei vitsi. Mun, mun olisi kyllä pitänyt, siis mä en tajua. Mä en siis käsikirjoita mun striimejä esimerkiksi. Mä en, ole, mä en ole, tehnyt kuvakässäriä, kun mä oon lähtenyt tekemään striimiä. Mä olisin voinut miettiä A ja B tarinan tähän. Mä en muutenkaan miettinyt sillä, että mitä mä rakentaisin itteeni hahmona. Että mikä on se tarve, mitä mä pyrin striimin aikana tuottaa. Ja minkälaisia erilaisia tota, vastinpareja mä voisin luoda. Että miksi mä en ole tehnyt näitä kaikkia päätöksiä et miksi mä myöskään on miettinyt, että minkälainen se värimaailma, että jos mä hakee niin mun varjoista enemmän semmoista vihreyttä silloin, kun mä lähden tota värimäärittelemään noita mun videoita, tai sitten se, että kun mä lähden tekemään leikkauksia, niin pitäisikö mun jotenkin, tai ylipäätänsä tekisin leikkauksia, niin... Hyvää kritiikkiä taas kerran. Ja sit just sekin, että et, joku Peter Jackson, se... Ai mitä sä kritisoit mun leffaa? No vittu, tee leffa. No, häh, tee leffa, häh. Ah, tässä lähtee tökkiä. No, tee te ite leffa, tee ite leffa. Ah, no, tee. Ai et voi tehdä, no haista vittu. <läh> Se on hyvä kritiikki, jos sä... Ai mitä vittu sä oot ite <läh> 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 Joo, oo. -oh. Okei, okay, tätä kritiikkiä mä en osaa purkaa. <läh> Miten tekee itse tiedä, mitä feminismi tarkoittaa, tai sitten 99 prosenttia muista feminismistä ei tiedä. Uh, mä en tiedä kumpaa tota, Varmaan ehkä tarvittiin, tota, en mä muista mikä on tyypin nimi oli. Onko se lähdettä siihen, että naisista voi tulla hyviä kokkeja? Ei, ei, kiel, ei ole kieltämättä lähdet, sori. En mä nyt osata että striimiskään sanoa lähdet tällä asialla. Mä en muista tätä kommenttia, mä kyllä käyn vastaamatta. Tilastot kertovat että 10 parasta on 9 prosenttisesti miehiä. Tää on mielenkiintoista. Et, et, et tosiaan, ja yes, mä lähden nytkin tyyliin jonnekin, en mä tiedä, vittu luokkahuoneeseen. Ja siellä on tota, 90 prosenttisesti just miehet hyviä pelaa vittu Call of Duty. Niin sit mä sen, aa naiset ei voi ikinä olla hyviä pelaa Call of Duty. Tekee järkeä. tämä on vähän sitten semmoinen sama asia kuin ihmistä sillä, että, tai me voitaisiin itse asiassa katsoa historiaa myös sillä, että rikkaat ihmiset saa vaan keksiä keksintöjä. mutta jostain syystä sen jälkeen, kun myös ei-rikkaat pysty keksiä keksintöjä, niin myös ei-rikkaat pysty keksiä keksintöjä. Tosi omituista. Me, varmaan meidän tota, kokonaan geneettinen kartta yhtäkkiä muuttui silloin. Tai, me en että voi yksinkertainen selitys voi myös olla, että kun se oli mahdollista, että muutkin kuin rikkaat aristokraatit pystyivät olemaan keksijöitä. Niin, ne oli tosiaan keksijöitä. Että koska jos sä väität, että siinä ei mitään yhteiskunnallista kulttuurista puolta, että miksi joku on hyvä kokki, niin silloin sä väität, että aivorakenteellisesti on jotkut tekijät, jotka luo sen, että aivorakenteellisesti miehet on parempia kokkeja. Joka me tiedetään, että me ei se pidä ei pidä paikkaansa. Ei muuten lähdetä tuolla. Sari. Mm -hmm. tässä oli itse asiassa varmaan jotain kritiikki, muistaakseni. Kopanen itse veti empatiakin kanssa keskustelun, niin totta kai reagoitiin. On ikävää, että nyt olet että väitteet videollasi totena tietämättä, mitä siellä keskustelussa oikeasti sanottiin. Mä otan, koska just tuolla videolla mä olisin, mä, mä olen varma, että mä sanoin tuolla videolla, että tota, mä epäilen hyvin vahvasti, jos näin sanonut, sanottu, koska mä tiedän, minkälainen ihminen molari on. Mut mä otan vaan ne totena ja mä pystyn silti osoittamaan, että molari on vitun typerä. Niin. Et sillä mä yleensä teen, koska <laughs> mä huomannut, että aina kun perustetaan esimerkkejä, ne niin itse vaan valehtelee ja keksii kaiken näköistä, niin vaikka mä otan ne niinku ihan vaan annettuna, mä annan semmoisen ison etulyöntiaseman niille, niin ne on silti ihan vitun väärässä, joka, en mä tiedä, kertoo niistä paljon. Mutta se on ihan hyvä kritiikki, jos mä en tunne sitä tarpeeksi vielä siellä, niin joo, se on multa väärinen toiminta. Ehkä mä en tuonnosta tarpeeksi vielä Okei, okay, hyvä. Hyvä kritiikki. Um, Tähän datelle. Ette et pääse datelle. Kukaan teistä randomista kommenteista ei pääse datelle um, Hei, onko hyvää kritiikkiä? Mm. Kuvittelepa itsesi vaikka puheenjohtaja Tentti, jos saat grillata puheenjohtajia. Mitä luulet, että tämän kaltaista heitoista ajateltaisiin? Hyvä pointti asiallista, mutta kovaa kritiikkiä. Vai olisiko sittenkin säälittävä ärsytyksen purka? Mä en tiedä, mitä kommentti tarkoittaa, mihin toi viittaa. Tämä on oikeastaan aika järkyttävää. Koko ajan katon eteenpäin, heität mitä inhottavampia juttuja et ole yhtään sen parempi ihminen kuin mitä kuvat versus. En olekaan, mä oon tosi huono ihminen, mä oon paljon huonompi ihminen kuin persot. Näin saa käsitellä varaa liikkua eteenpäin. Todella todella alhaista pilkata toisen ulkoisia piirteitä tai eleitä, joihin itse ei voi vaikuttaa. <coughs> Kannatakaan mua edes jatkaa? Siis tää, on, tää pitää paikkansa. Kannattaako mun jatkaa? Kuvittelen, että jos tässä videolla todella olisi jotain sellaisia pointteja, mitä itse olen hoksannut, niin ei sinne päinkään. Eihän tällaista jaksa katsoa. Ja ei, en tykkäisi yhtään sen enempää, vaikka Hallohan paikalla olisi Ohisalo, Marin tai Andersson ja pilkkaisi heitä samalla tavalla. Ja sit mä olin siellä, että oho, muistan, kun mä luin tämän kommentin, mä olin siellä, oho, onks mä oikeesti niinku kiusannut tää ulkoisia piirteitä halla liittyen. Ja mä olin sillä, että missä kohtaa videolla. Ja sit mä olin siellä, että aah. Mä olin siellä, että kun, kun hallohon se, se, myös puhuu sillä tosi matalalla äänellä ja hitaasti, niin sit sillä on sellaisia mmm. nialauksia, mitä se tekee. Ja mä että... olin Musta siinä, mä olin sillä, siitä, siitä sitä koulukiusasi ja pilkkasin siitä, koska mä olin tosi koulukiusaaja Niin tota, mä, mä toin sen esille sillä, että, että, on jännä, kun Jalla tekee tommosia hirveitä nialauksia, että se jotenkin tuo sitä sen vahvaa patriarkaalista miesenergiaa siihen. Niin mun mielestä se, että, että, että mä kommentoin jonkun tapaa nialaista, niin se ei ole ihan semmoinen asia, mitä joku ei voi hallita semmoisen piirteen pilkkaamista. Mutta mä sanoin, että jos siellä on joku sairaus, mikä pakottaa sen nielaseen sieltä tavalla, niin tietenkin mä oon sit väärässä ja pyydän anteeksi. Mistä minä sen tiedän? Koska sitten jos me mennään tähän, että niinku, että tota, että mä esimerkiksi voi pilkata sitä, että voi puhuu hitaasti. Joku on sellainen, että et sä voi tietää, onko sarasvoa joku sairaus, joka takia se pitää puhua hitaasti. Niinku, en mä tiedä, joo, en, en, joo. Ei kommentoida enää ikinä yhtään mitään kenenkään omituisia piirteitä, ikinä koskaan, koska me ei voi tietää johtuksessa sairaudesta. Voisi olla ehkä ihan hyvä, point, ihan hyvä tapa, ehkä kenties en tiedä, mutta mä ehkä haluaisin säilyttää sen. Mutta muutenkin sillä huumorissa ja muussa, niin mun mielestä, mä oon sama mieltä, että ulkonäköä ei koskaan pitäisi pilkata. Ei mä oon pilkkaista. Vaatetusta mun mielestä voi. Kelkään ei ole pakottavaa tarvetta laittaa Soldier päällä. hupparia päälle. No siis, se, se ei ole essentialistinen piirre jossain ihmisessä. Mutta tota, kyllä, niinku, niitä, niit voi pilkata, mutta siis ei, ei mitään mun Sitä mä en yleensä teekään, tai en mä tiedä, ehkä mä oon tehnyt. Jos mä oon tehnyt, niin se on ollut väärin, mutta mä muistan, että mä olisin pilkannut kenenkään ulkonäöllisiä piirteitä koskaan striimissä. Ehkä hiusta, en mä tiedä. Yleensä mä oon vaan enemmän kehunut? että mä oon esimerkiksi kehunnut sitä, miten täällä tota, Tere oli yleensä tosi komea parta. Niin myös tota, sillä Samuli Siiv Siivosella? Siiv e en vittu muista enää sen. se. 4D-tietoisuus Samuli. Ää, niin hän on tosi komea parta. Yleensä mä oon vaan kehunut jotain miesten partoja Mutta en, en mä yleensä muuta oo sillä ulkona käy kommentoin. Onko ainoastaan sairaus sanoa syy olla pilkkaamatta? Ja, joo, on. Jos joku ei voi mitenkään kontrolloida niin joo, on syö olla Miltä tavalla ihmisen tapa nielaista liittyy hänen tai puolueen tekemään politiikkaan? varmaan siis se, että kun mä en ole täällä striimissä silleen, että Jahas. Tässä havaitsin, että Hallaho sanoi premissi 1, premissi 2 jos tuli johtopäätös. Enti. Mä tein huomioon, jos mä, jos mä kiinnitän että se joku puhuu vito hitaasti, niin mä sanoin, että hei, toi puhuu tosi hitaasti. Tai mielenkiintoista, että joku puhuu hitaasti. Eikö se ole hauskaa, mitä toi puhutaan siitä? Saata niin Mä tämmöisen huomioon. Jos toi valo on koko Mut nyt se on aika siinä pisteessä, että se, ei, se ei ihan kokonaan sammu, että se on sen verran virtaa, että se on vaikka jossain yhdessä prosentissa. Mutta tosiaan pitää, pitää, tää huomioon. Ja mä ehkä kokonaan seuraavasta rimmissa niin laittaa se suoraan laturiin kiinni. Voi että kun minua oikeasti harmittaa tämä, lähes aina kun yritän löytää video, jossa olisi konkreettista asiaa, järkeviä pointteja, jotka mahdollisesti itsellä mennyt ohi, niin ei, täysin asia vierestä haukutaan ja pilkataan ihmisiä. Ja päänestäjiä. Tiedät, oh, oh, no. Tiedät, että pilkkaista videolla aivan muuten pilkkaa kommentti, oh, sillä ei ole paha Tiedät, että videolla videoa myös esimerkiksi, minulle erittäin läheisiä ihmisiä, voi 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 voi, onko se on sulla läheinen ihminen Kun yleistit jokaisen Aa, PSN äänestäjän, voi kertoa, että se ei mukavalta tunnu. <tuh> Jos ottaa toisia tasaista käytöstä eikä itse tarvitse toimia, niin eikö siis sinä näitä mallia muille vaan nyt samalla tasolla? kuten me ollaan huomattu, niin mä en kyllä ihan kauheasti kiinnostunut, mitä mä kommentoidaan tai mitä mä kohdellaan. Sori, mutta yhtään kenelläkään randomilla internet kommentoi ole valtaa. Ja se on silleen, että mitä sä oot Juho Läskin? Ja mä oon silleen, Niin Sori nyt vaan. Mä tiedän, että jotkut haluaa voimafantasioida, että jos ne kirjoittaa mulle joku ikävä kommentti, niin mä oh no, ei helvetti, ei helvetti saatana. Mitä ihmettä? Mm -hmm. ja siis se kuuluu sopimukseen siis sen takia mä myös hyväksyn siis, että et mulle esitetään tietyllä tavalla asioita tota, mutta mä pyydän vaan niistä perusteluja et ne, ne jotka on mun striimejä enemmän seurannut niin tietää että et, et jos joku perustellusti vihaa mua ja ei ala äänkyttää ja jankuttaa ja kuuntelee mitä mä sanon striimissä niin mä niitä bänni ei, ei ne saa bänniä ja, se, se saa ihan vapaasti täällä aukoa mulle päätä Mä vaan jaksa semmoista joku on että sä oot mitä järkevää. Ja mä siellä silleen, mä näen Mä mitä sä tarkoitat, että mä sanon mitä järkevää nimimerkki niin toi. sä no sä oot ihan vitu pelle vihervassari. jos mä siellä, no, millä tavalla? Ja mitä siis mieltä tota, neuvosto, äh, neuvosto, ja, miksi kannatat neuvostoliittoa. Ja sit sä laittaa kaikkea tommosia. sitten sit, mä yleensä bännään. Ja sitten ihmiset sä kritiikkiä ja kaiken, tota, Itse asiassa että joku lääketieteellinen syy on kävänä sen näyttävälle nialaisilla on. Eri sitten se, että on tavallinen harmito poikka vai se seuraava, niin Tämä oli hyvä, kun mä en tiedä, miksi mä käytin näin paljon aikaa tähän ihmiseen, en tiedä. Da -da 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 -da. Aika röyhkää ottaa toinen tupettaa ja ruveta dissaamaan kaikkea, mitä toinen sanoo. Törkeä jatka hankia oma elämän jutut. En hanki. Tai no mitä mä voisin hakea omaa elämää, oli se mun kysymys. Öö, ei ollut kritiikkiä. niin <coughs> Dimitri oli kommentti. Mä jotenkin hajailin niin paljon, kun Dimitri Trubnikov oli kommentoinut videon, että mä en sano sanoa. Se laittaa myös tyttärissä DM, mä en uskaltu edes vastaa siihen. Onko lisää videoita Rubin no, ei oo, se vieläkin tilaa mukana. Mitä onks se nykyään kokoomuksessa? Mitä? Mitä on tapahtunut? Hetkinen. Viimeksi Dimitri oli Persuissa. Siis silloin kun Trubnikov oli eka e e e demareissa, sit se oli Persuissa ja nyt se on näkään kokoomuksessa. Huh, on näin, on tuota poliitikon uralla. <coughs> Eriävä mielipide ärsyttää aine. Öö, Okei, okay, täällä on kritiikki. Tärkeää huudellaan Lähesko Marko aikoinaan. Kyllä. What the fuck, et sano mitä järkevää puhut vaan. Mikä ei ollut järkevää? Esim 03, mitä järkeä tässä lauseessa? Ymmärsin olemassa sarkasti, se turhaa. Ö, ei taas mitään järkeä. Lause ei, niin kuin <laughs> Hyvä se. Voitko tarkemmin selittää? Ö, tässä ei ole mitään järkeä. Okei. K kiitos raportista. <laughs> Moro, Ikke, mitä kuuluu? Oot käynyt aikana treffeillä joo, yeah, yeah. <litti geschätti> so, on. Ei ole luokaa kopitreffit. Öö, kohdilta alkaa taas itseä toistaa painava lause, jota on vaikea ymmärtää. En toista sanaa ymmärtää. Harmi, kun et pystynytkään enää argumentoimaan vastaan. <l transparency> <lHAM> joo. Mielestäni, en mä kerro mun treffeissä sulle mitään. En mä kerro. olen näissä reaktioilla liikaa. Hyvä. En mä kerro teille mun yksityiselämäasioita, te ette, ette ansaitse tietää sitä. Senkin runkar kerron. En, en kerro. en ker kun, ei, kun ei kerrota, niin ei kerrota. Älkää keskittykö muhu ihmisenä. Mun se ei ole mitään mielenkiintoista. Ihan turhaa paskaa kaikki mun elämä. Ei mitään mielenkiintoista. Unohtakaa minä. Kuunnelkaa mitä mä sanon. Korkean ajan oma on helppo huudella, että ei ole merkitystä. Tai no, siis niinku merkitystä merkitys, kyllä se niinku merkittävä, mutta siis en myöskään tykkää olla se, että Oi, mun mua on tämmönen, tämmönen. Ja siis ne, jotka ei tiedä, että mun ajan on 63, eikö äh, 93, eikö 93, 93, mun ajan on 63. Muistat, että jossain videossa sanon, että en ole sanonut väärin. Älä kyllä tässä selvitetty määritelmää. Mitä? Kaitaa tuolla YouTubeen. Tai toi on kommentti mun commodity postiin Mikä tieto sulla on siitä, onko se sanonut vai ei? Ehre Riku sanoi, että John Money olisi sanonut näin vaan, että näin hänen tutkimustuloksensa kertovat. Tämän. John Money ei sanonut näin vaan. John Money sanoi, että näin hänen tutkimustuloksensa kertovat. Kiitos tarkentavasta huomiosta. Tota, tota. Onneksi, Anna Turteena mies, eikä mikään ikarus ei valta kansalle pian puolueeksi. Joo, hyvä. Älä tee videot, mene vaikka töihin ja armeijakin kasvattaa. Joo, hyvä pointti. Öö, ketä ovat ne huippuälykkäät henkilöt, keillä on lievällä tasolla? En tiedä tosiaan mitään. Niin kun, mä en tiedä, mä oon tässä. Mä, mä, vaan heitä arvauksen perustua mua omiin keloihin, mutta tässä arvaus on se, että Et on tyyppejä, joiden on mahdollisesti vaikka 120, joka on silti niin se on pieni massa ihmisiä on sillä älykkyyssä määrällä, niin on varmasti voinut pärjätä tosi hyvin akateemisessa elämässä. Että se älykkyisessä määrällä kaikki kaikessa, vaan monesti myös ihan sekin, että sä oot valmis ole olematta niin paljon sun pää perse ja ymmärtämään, että sä et voi ymmärtää kaikesta kaikkea yksin ja sitten se selvittää, että hieman paljon asiaa, luet asioita ja sitten sulla on jotain muuta viisautta, mikä tukee sua. Sitten siinä se on akateemisessa urassa. Aika mutsis Se on niin oliko, en mä, oo mä, en kiinnostunut vastaa tähän kysymykseen hyvin. Ei, ei mun velvollisuus vastaa hyvin. Tai en tiedä, joku voi ajatella, että se voisi olla mun velvollisuus. Mä en oo ajatellut itselläni sellaista velvollisuutta. Mutta haluatko Peppu seksiä? Jotain hyvä kysymys. Näin tää oli se joku natsi, joka kommentoi. Mä muistan ainakin, että mä kävin sen channelissa. Ja se oli vaan silleen, että ootko sä homo? peppuseksi? seksi. Ja mä sanoin, että joo, totta kai homo, on vitun cool asia. Ja sitten se oli vaan, Peppu <laughs> Natsit tosi hyvin aina servaamaan. Da, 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 Mä ollaan kolmen kuukauden päähän mennyt. Kyllä me löytää joku hyvä kritiikki jossain vaiheessa. Tää äh, äh, on niin. joku novellivastaus. Koska äh, nää on lainausmerkeissä. En mä jaksa ymmärtää, mitä tässä kommentissa lukee. Ehkä se olisi on se hyvä kritiikki. Sen takia mä oon niin hetkenä. Okei, ehkä, ja, ja tässä osuudessa. Mä, Mä vaan mietin, miten nämä on, mutta joo. Helsingin späteiden blokkaamisen salliminen ympärivuorokautisella leirillä, älytysaineuvojen hidastaminen, julkisen liikenteen haittaminen päiväkausiksi tulee olemaan pelin avaus, eli jatkossa tullaan näkemään kaiken maailman ympärivuorokautisia ja blokkaamassa keskeisiä paikkoja yli. Joo, joskus historia kannattaa lukea, se on mielenkiintoinen aihealue. Siis sieltä löytyy, hist historiasta löytyy, joo, sieltä löytyy, teitä on blokattu, joo, kyllä. Se no, on no, mielenkiintoista yleensä kun on mielen osu... Mä en tiedä, että ootteko te, koskaan... te... te, ikinä nähnyt mieleostua, mutta siis kun on mieleostua, kun se menee kadulla, niin se blokkaa liikenne. Wow. Olisiko hyvä, valmis hyväksymään tota, kaikkien ihmisten murhaamisen tiellä? Joo, en, en tiedä, en olisi varmaan. Ei ää, tos, ei tos jotain. läpi viikonlopun kestävän uusnatsien tai koronadellisten halauskerhon Mannerheimin kadulla. Siis niinku... Hyväksyis mä uusnatsit kadulla? Öö, en. Tekopyhää. Sä hyväksyt elokapinan kadulla, mutta sä et hyväksy uusnatseja kadulla. <coughs> Mun mielestä on ok, että jos mä puolustan itseäni, niin että et, et jos mä voisin välttää, että mä en kuole niin lyörä. Aha, sä hyväksyt vaimojen hakkaamisen. Öö, en. Ää, no, äsken sä äsken sanoit, että kun puolustaa itse, se alkaa lyödä. Tämä on, on yhtä hyvä argumentti. Koska mä voin vastustaa sitä, että on kadulla blokkaamassa liikennettä, koska mun mielestä Tuusnaatsit ei aja hyviä asioita. Mä voin kannattaa, että Elokapin tiellä, koska se ajaa mun mielestä hyviä asioita. Et yleensäkin kaikki toiminta ja muu on semmoista arviointia, että onko nämä riskit, mitä tähän liittyy, pienempiä kuin ne, mitä siitä saavutetaan. Ja varmaan kunnituksella. Kustalonkaappe-sivuilla neuvostoliitossa heti ensimmäisenä hän tukki Moskovan kadut. Kyllä. Ja olemme saaneet selkeää yksiselitteistä koodistoa. Nykyinen lainsäädäntö ei vastaa täydellistä kaikkea, joka määrittää minkä asian puolesta taistelun kansallistuottaminen niin on so ok. Pitäisikö olla? Kysy nyt hetki itseltäs. Pitäisikö olla tämmöinen? <laughs> Minkälaisessa maassa me eletään, jos meidän valtio siellä... Okei, kansallistuottamattomuus on ok. Ottanut, mutta so nyt me tehdään sellainen moraalinen koodisto, että missä tilanteessa so ei se tietenkään ole. Tämä on tosi villi tämä maailma, mutta joskus me ei voida määritellä koko meidän todellisuutta johonkin tiettyjen parametrien sisällä, vaan tilanne elää niin sanotusti. Se on hirveetä, mutta voi olla niin, että joku tietty ryhmä ihmisiä haluaa tehdä hyvää, ja sitten ne luulee tekemään se hyvää, mutta tekeekin huonoa. Me, me, me valitettavasti pitää elää faktan kanssa. Ja me voidaan silti kannattaa kansalaista tuottelemattomuutta toimintana. Mitä mieltä sä oot humanitaarista maahanmuutosta? Hyvä kysymys. En, en tiedä, kauhean hankala vasta kysymys. Ei, ei mitään hajoa, mä oon vihervassari. Uh, itse haluaisin näitä nähdä, mutta pelkää pahoja, että poliisi viime aikana linjaus elokapina tulee ikävä kyllä mahdollistamaan tämän tyyppisen toiminnan. Hyvä. Novelli siksi, että tässä on toinen novelli. miksi se oli? Uh, et mielestäni käsitellyt videolla mielestäni... Kun minä katsoin videotasi, niin minulle, minulle ei tullut niitä tärkeitä asioita. Tässä on minun valaiseva novelli sinulle. Kerro. nämä mikä hirveä paska myös tulee, kun elokapina saa jonkun myöhästymään parturista. Se on hirveätä. On no, mielestäni silmästä typistä elokapina kritiikki pelkäksi rakeamiseksi tai ilmastonmuutos ja kyvyttömyydeksi käsitellään omia kulutustottumuksia kriittisesti. Mä oon ihan varmasti sanonut streamissä, että, et se, että ihmiset ei hyväksy elokapina, johtuu siitä, että tota, no ilmastonmuutos denialisteja. Eittämättä hyviä vallankumouksellisia historiassa itsellä ei ole osaamista kantari. Oh, mitä? Uh. Ensimmäinen kommentoi koko striimi kun se, et, mulla ei välttämättä ole osaamista te ei automaattisesti uskoa, että kaikki vallankumoukset aina aiheuttavasti yhteiskuntaa hyvinvointia ja sananvapautta edistävän lopputuloksen. Mä oon varmasti sanonut striimissä, että ihan kaikki vallankumoukset aina aiheuttaa hyvä, niin yhteiskunnan parantumisen. Ihan kaikki mä oon varmasti sanonut näin. Jos toiminnan perusyden on laajemmasta, jos kansasta, että mä ainoa, vaan blokkaaminen ja muiden. Niin tämä toistuu, koska ihmiset ei, ihmiset ei, ajattele. Ne on vaan sillä, että en ajattele, en ymmärrä mitään, en tutustu mihinkään, mitä tapahtuu, mitä elokapina sanoo. Koska siis elokapina oli soittanut hu tuota hussilla ja sillä, että hei, me blokataan tämä, aiheuttaako tämä jotain ongelmia tai mitä meidän pitäisi huomioida. Sitten on sillä, että ei toi mikään ongelma, koska, ei, koska koko vitu Helsingin liikenne ei yhden Mannerheimintien kautta sillä, että kaikki vittu kuolee, jos niin ne ei mene siitä. Tän tietää kaikki ne, jotka asuu Heesessä. Ne, jotka ei asu Heesessä, niin ne ei varmaan tiedä tätä. <tätä> Mutta tota. Ja siellä oli silleen, että jos, jos sieltä olisi tullut ambulanssi, ja tämä on yleinen käytäntö, mä tiedän, koska mä oon ollut Ja meillä on se myös selvitä jotain asioita. Niin, jos ambulanssi nähään, niin koko vitun ketju lähtee siitä sivuun, ja se ambulanssi menee siitä ohi. mä oon ollut mielestäksi, missä näin on tapahtunut me ollaan kadulla ja sitten siellä on ambulanssi ja kaikki se. Ja sitten meillä on ihan sen takia on tyyppejä. Mielestuksessa on tyyppejä sillä, että aina tietyissä väleissä on tyyppi, joka kommunikoi kaikille, jolla on megafoni tai joku muu. Ja se, että ambulanssi tulee, huudetaan sieltä takaa, sitten toinen siellä kuulee sen, ja niin ambulanssi tulee, ambulanssi tulee, sitten viesti menee kaikille. Kaikki siirtyy sillä niin 15 sekunnin sisällä suurin piirtein sen tieltä pois. Se on jännä juttu, jos käy niin me saattaa tietää tämmöisiä asioita. Totta Muiden ihmisten yksilövapauksen rajoittaminen. Ää, mä pääsen Mannerheimin tielle just tähän kelloaikaan. Ai vittu, mun yksilövapaus. Vittu. Öö, minkä kaikki, minkä tää Minkä takia kaikki vasemmista on lähes väistämättä läskeä alkoholista ja niin kuin kiintoisaa kritiikkiä. Mm. Sanoks tää filosofia jotain järkevää? Eikö mun pitää ensin selvittää, onko tää läski alkoholisti? <laughs> Hy hyvää hyvä, tota, taas filosofista pohdintaa sieltä uusnatsilta. Mit on pelle? Oh no. Oh. mit pelle? Oh, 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 Onko sinusta oikea tapa tukki että mennään istumaan käskellä On jo. Parempiakin tapoja vastustaa varmaan olisi. Yleislakka on munkin mielestä parempi, mutta miksei niitä? <laughs> Joo. Kyllä, mä samaa mieltä, miksei miksi vaan tehty niin. Imätsin, kun joutuvat joskus tämän se olisi varmaan. Maikarissa, joka pääsi yliopistoon. En ole liian tyhmä päässä sisään. Niin tässä Joo, mä, mä en pääse yliopistoon, mä, en ymmärrä mitään akateemista asioista. Mä oon ihan liian tyhmä, mä yhtään mitään. Miksi sä kuitenkin mielestä riittävää älykäs arvostelmaa filosofian tohtori? Mitä sä virret noin kaksi minuuttia niin vähemmän kuuli argumentteja enemmän kehitysvammaisia ja ja maalitolppia siirtelyä. Niin kuin missä kohtaa? Oletko koskaan tullut miettiä, että ehkä syy masennuksensa, että valehtelet muille aina ennen kaikkea itse kolmaksi? Oh, mitä? Ei kai! Se oli mun masennuksen selitys. Kiitos random internet kommentoi. Mä en sit se koskaan niin voinut esittää, mitkä, mitkä mun argumentit oli näitä varmaan sen takia, kun se ei tiennyt niitä koska se, ole, se, se, on löysää puhetta ja se ei koskaan tottunut siihen, että se joutuisi perustella omia kantoja. Koska se ei osaa perustella se omia kantoja. se on varmaan hankala elämää. Koko ajan pystyy osata toiselle, hei toi on huono argumentti, sitten joku kysyy, että miksi se, on, en mä osaa sanomaan, liian tyhmä sanomaan. Sulla oli kyllä aika hirveä yhteys tuossa videossa. Kiva tietää. Puhuit ihan viitohyviä tästä asiasta. Tai sano mulle mitä mä puhuin hyviä siitä asiasta. Mä oon kiinnostus saada validaatiot sulla. Mä en tee siellä mitään. Eihän sulla mitään dialogia ollut Junaksen tai Tiinan kanssa, koska sä astunut avoimia väittelyihin. <coughs> mä voitko siellä Ei <coughs> muistaa toi. Mä oon tehnyt tuon pari kertaa. Mä laitan ainakin kommentteja. Mä ymmärrän ymmärrä, voit sä, voit kertoa. Ja mä oon laitan, en, en mä vieläkään ymmärrä, voit sä kertoa. Ne vaan kertoo lisää, niin se on hauskaa. <coughs> en mä itse asiassa opi joku tota... Oliko tää Twitterissä? Mä en nää muista. Taisi olla Twitterissä. Mut, mut siinä oli jotenkin silleen, että miten, miten, miten kohdata Mansplainoa. Ja, ja sit, se, sit siinä oli semmonen niinku dialogi, mitä sen se aina kävi semmoisen Mansplainan kanssa. Ja sit se oli vaan koko ajan ei vitsi, mä, mä en, siis kun se oli, mä en muista, oliko se joku historia profa tai jotain, ja se sitten se selitti jotain historiaa, se oli se ei vitsi, mä en kyllä ymmärrä, voitko kertoa lisää, ja sitten se vaan kertoo lisää, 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 aa ah, kiitos, mä en vieläkään ymmärrä, se siis kertoo vaan lisää, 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 se tosi, tosi outoa, mutta voitko, mä en niinku vieläkään tajua, että se kertoo lisää, lisää, niin tota, ja, se on kyllä hieno taktiikka. Mä en ihan pitänyt näitä taktiikoita, koska sitten joskus kommentoi, että se, ahaa, mutta sekin itse asiassa mielenkiintoista, kun jotkut kommentoivat tavalla, että jos ne esittää mulle niiden tosi 900 älykkyisessä määrän älyllisen haasteen, jos ne on sillä, että aah, mulla olisi just kritiikkiä sun jutusta, ja mä osoitin niin tosi hyviä, sä et, voinut, sä et, voinut, argumentoida mua vastaan, että <laughs> mä voitin tämän älyllisen pelin. Ja mä oon sillä, että Mua kiinnostaa, onneksi olkaa, että sä voitit, jos mä jatkan mun elämää. Ja se on vaan se, ah vitsi, mä voitin täällä. Ah vitsi, mä, mä voitin, jo, mm. tuntuu niin hyvä. Niin. Sitten samaan aikaan mä pelaan työtä tai pelaa pleikkaa. Hyvää elämää, jee, mulla on kivaa. Ja sitten toinen, ei vittu, mä voin tässä älyllisessä debaattissa. mä en kiinnosta vaihtaa, että se älyllisessä debaattissa. Jos mä, mä saan viihdettä sun kommentista, niin mä, se, se oli mulle hyvä, hyvä, hyvä bonus. en mä voin kirjoittaa sinne, että en ymmärrä ja niin kuin, Viidessä sekunnissa, sit sä se vaan selität joku miljoona tuhatta sivua tai asiaa, ja sit sä, oh, vitsi, mä olen älykäs. Ja sit mä sen, kiva, että sä sait paljon asioita, mutta mä, mä vaan halusin viihtyä siitä, että sä vaan loputtomasti selität asioita. Se kyllä hommas kavereen, joiden kanssa rinkkinunkat ajatukset, että voitti Juha kyllä. Ootko kaveri? Ehkä mä pitäisi lopettaa, mä oon niin mennyt neljä kuukautta ja mä en löytänyt, siis mä oon niin ylimielinen, mä en pysty ymmärtämään hyvää kritiikkiä, se johtuu tietenkin siis siitä täysin, että, että se on se homman nimi itsessään, että tota, se johtuu siitä. Niin tota, joo, ehkä, ehkä tää riittää nyt silleen kokonaisuudessaan, että tota, tää oli tässä. Nyt, nyt. Ota kokonaan servattu? Oho.